Tervetuloa tänne Hilmo-tietosisällön historialliseen tapahtumaan. Eli esitellään Hilmo-tietosisältö 2019 luonnosta. Ja ensimmäistä kertaa on tarkoituksena yhdistää perusterveydenhuollon avohilmoa, että sitten terveydenhuollon laitoshoidon hilmoa yhteen samojen kansien alle. Ja mä olen tänään täällä puheenjohtaja, olen Satu Vuorio täältä THL:n tilastot ja rekisterit yksiköstä. Esittelen kohta teille koko Hilmo-tiimin. Meillä on tänään tavoitteena esitellä ja käsitellä tätä tietosisältöä ja kertoa teille, mitä poistuu, mikä muuttuu ja mikä on uutta. Ja teille on jaettu ennakkoon se Excel-pohja. Ja täällä saatte kommentoida ja kysyä, mutta myös sitten tämän tilaisuuden jälkeen on vielä helmikuun loppuun saakka aikaa tehdä kommentteja. Ja tässä on tämä aikataulu, eli tänään on tämä työpaja ja sitten mahdollisimman pian toivotaan niitä kommentteja. Me lähdetään suoraan käsittelemään niitä ja miettimään, miten niitä käsitellään. Ja tietosisältö olisi tarkoitus julkaista huhtikuun lopussa. Me järjestetään vielä huhtikuussa 9.4. sellainen esittelytilaisuus. Ja tarkoitus on, että opas on valmis ja julkaistaan kesäkuun puoleen väliin mennessä. Ja tosiaan, niin kuin sanoin jo tuossa alussa, niin tarkoitus on, että tänä vuonna julkaistaan yksi yhdistetty opas, ei enää kahta erillistä opasta. Ja sieltä löydätte sitten kaiken tarvittavan tiedon. Korostan, että kissalla ei ole mitään tekemistä Hilmon kanssa, se on vaan luomassa stressitöntä ilmapiiriä ja hyvää mieltä. Ja tässä on tämä meidän päivän aikataulu. Ja mä voisin tässä vaiheessa esitellä meidän Hilmo-tiimin. Meillä on täällä ylilääkäri Jutta Järvelin. Ja sitten kehittämispäällikkö Kaisa Mölläri, joka tunnetaan ainakin avohilmopiireissä hyvin. Ja sitten kehittämispäällikkö Pirjo Häkkinen. Ja sitten Lynk-yhteyttä ylläpitää täällä erikoissuunnittelija Sanna-Mari Saukkonen. Ja meillä on tosiaan tämmöinen kaksikanavainen etäyhteys täällä, eli meillä on webcasting tuolla. Mutta sen kautta, kun ei pysty kysymään tai kommentoimaan, niin kommentit sitten tuonne Lynkin kautta. Mieluutin ehkä kirjallisena, niin Sanna-Mari sitten sieltä aina kysymysten ja kommenttien aikana lukee niitä kysymyksiä tänne saliin. Sitten meillä on täällä Suvi Vainio, erikoissuunnittelija. Hän kirjaa näitä kysymyksiä ja kommentteja. Ja sitten tuolla perällä on suunnittelija Leena Kovanen. Ja meidän Hilmo-tiimiin kuuluu näin ainakin paikalla olijoista näen Sakari Kääriäisen. Hän tietää näistä tiedonsiirtoasioista. Muita varsinaisia Hilmo-tiimiläisiä en tällä hetkellä näe, mutta meillä tiimiin kuuluu myös Raimo Mahkonen ja Sirpa Passo. Ja myöhemmin tänne tulee tiedonsiirtoasioista kertomaan Riku Mäki. Ja sitten kaikkihan liittyy kokonaisuudessaan, tai tämmöinen yhtenäistämistarve tullut erityisesti sote-tietopohjan ja tämän maakuntauudistuksen ja siihen liittyvien asioiden vuoksi, niin Eeva Ketola on ilmoittautunut paikalle, mutta hän ei ole nyt täällä vielä saapuvilla. Eli Eeva Ketola on sitten se, joka vetää sote-tietopohjahanketta täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Mutta me voitaisiin aloittaa. Eli ensimmäisenä on Kaisa Möllärin vuoro. Meillä on vähän esitys niissä dioissa muutosta, että Riku Mäki tuleekin vähän myöhemmin kertomaan oman osuutensa. Joo, kuuluuko nyt? Kuuluu nyt. Hyvä. Joo, tosiaan me otetaan tuo tekninen tiedonsiirto, miten se tapahtuu nyt ja jatkossa, niin varmaan tuohon väliin, kun Riku ei päässyt heti tulemaan, mutta tervetuloa minunkin puolestani että tähän tilaisuuteen. Ja tässä on sitten, mitä me ollaan laittu niin samaan tietosisältöön ympätty sitten
terveyshilmoa ja avohilmoa. Ja tämä tarkoittaa, että tämä ei ole niin loppuun lyöty vielä. Tämä on niin kehitteillä, että meillä on tuossa toinen työpaja vielä huhtikuussa, missä näkyy lopullinen tiedon, mikä tämä tieto siellä tulee olemaan. Mutta ihan tämmöisiä punaisilla oli laittanut tuohon, että mitä on tämmöistä niin perusfakta, että on asiakkaan perustiedot, sitten on tämmöinen palvelutapahtuman jakso ja perustiedot. Sitten on tämä sen jälkeen, että menee jo asiakastieto, että on niin yhteydenotto ja siihen liittyy myös lähetteen saapuminen ja hoidon tarpeen arviointi ja ajanvarassa hoidonjonon asettaminen. On siihen hoitoon pääsyyn liittyvää tietoa. Sitten on nämä tulotiedot ja hoidon alkamistiedot ja sitten käynnin hoitojakson toteutuminen, että oikeastaan kun on käynnin toteutumista, seurataan siinä. Ja mitä käynnillä sitten tapahtuu, nämä diagnoosit ja käyntisyyt ja toimenpiteet, ja mitä siellä lääkitystiedot ja eri rokotustiedot ja sitten fysiologiset mittaukset, terveyteen liittyvät tekijät. Ja me ollaan käytetty tämmöisiä kansallisia niin kuin kanta-arkkitehtuurin tarkoituksia, niin kuin niitä pääotsakeita, ja tarkoitus on siirtyä kentistä enemmän siihen samantyyppisen kirjaamistyyliin. Sitten lisäksi meillä on tämä kotihoidon palvelusuunnitelma avohilmon tiedonkuvarussa edelleenkin. Sitten meillä on jatkohoito, on vähän erilainen tuo jatkohoito tuolla erikoissairaanhoidon puolella ja tuolla perusterveydenhuollon puolella. Sitten meillä on vielä tuolla perusterveydenhuollon puolella on tämmöinen lähete erikoissairaanhoitoon ollut uutena tietosisältö vuodesta 2017 lähtien. Sitten meillä on tämä peruuntuminen, joka kuuluu vähän enemmänkin tuonne perusterveydenhuollon hoitoonpääsyn seurantaan. Sitten on nämä tämmöisiä hallinnollisia tietoja, kun asiakas- ja potilaslaskentaa. Ja sitten erikoissairaasta, nämä psykiatrisen erikoissairaalan lisätiedot. Sitten on tämmöisiä muita tarvittavia tietoja, lähinnä terveyshilmon tietoihin. Tämä on kokonaisuudessaan se meidän tämän tietosisältöön nämä otsaketason tiedot. Sitten mä menen eteenpäin. Otetaan kysymyksiä sitten tähän väliin sitten määrätyissä kohdissa. Sitten asiakkaan perustiedot. Tässä on kuvattuna nyt, että ja missä käytetään mitäkin, että nämä on niin kuin molemmissa on perusterveydenhuollon avohilmossa ja hilmoissa on käytössä henkilötunnukset. Sitten puhutaan kunnasta, tarkoittaa samaa, molemmissa kerätään samaa tietoa. Erikoissairaus kerätään lisäksi ikätietoa, sitä ei ole perusterveydenhuollossa erikseen kerätty. Sitten on sukupuolitiedot ja sitten on, sitä ei ole myöskään kerätty avohilmon puolella sukupuolitietoa. Se on päätelty muuten tuosta henkilötunnuksesta. Sitten on asuinpaikan postinumerotiedot, on molemmissa kerätty. Sitten lisäksi terveyshilmossa on tämä ulkomailla asuvan kotimaan koodi ja vakituinen asumismuoto. Vakituinen asumismuoto on vain käytössä sosiaalihilmossa, ei terveyshilmossa. Mutta tässä on lisäksi tämmöisiä sosiaalihilmoon liittyviä luokituksia, jotka halutaan pitää tässä mukana. Sitten tämä palvelutapahtuman jaksot, perustiedot. Että tässä on myös laitettu sekä erikoissairaanhoito- että perusterveydenhuollon tietoja samaan. Meillä on perusterveydenhuollossa ollut tämmöinen seuratietojen tunnus, seuratietojen päivitysaika. Ja sitten nämä palvelutuottajat on samalla tyylillä ollut kuin tuolla erikoissairaanhoidossa, on molemmissa samassa. Että käytetään tätä topikoodia ja sitten erikoissairaanhoidossa on topitarkentimet. Ja lisäksi on tämä OID-tunnus sote-OI-rekisteristä. Entistä enemmän varmaan tullaan käyttämään sitä. Sitten valinnanvapauden päivämäärä on perusterveydenhuollossa ollut käytössä, edelleen jatkuu siellä. Ja palveluseteli on ollut erikoissairaanhoidon puolella ja palveluseteli antaja ja siihen liittyvät OID-tunnukset. Ostopalvelu on ollut erikoissairaanhoidon puolella ja siihen liittyvät OID-tunnukset. Ja sitten valinnanvapauden käyttö on erikoissairaanhoidon puolella. Sitten kiireetön hoito EU-maan kansalaisilla erikoissairaanhoidon puolella. Että täällä on niin kuin tosiaan on laittu molempia ja kaikki ei tarvitse käyttää joka paikassa, että riippuu, että minkälaista se toiminta on. Sitten yhteydenotto. Tätä käytetään nyt siellä meidän perustasolla. Tämä riittyy hoitoon pääsyn seurantaan. Ja sitten lisäksi tuossa on tarkoitus myös siihen yksityisen terveydenhuoltoon tämä liittää työterveyshuoltoon. Sitten hoidon tarpeen arviointi. Tämä on perusterveydenhuoltoa olemassa käytössä hoitoonpääsyn seurannassa. Ja siinä on tämä hoidon kiireellisyysluokka laitettu punaisella sen takia, kun siihen tulee muutoksia, johon mennään taempana vielä. Että tämä edelleen jatkaa siellä perusterveydenhuollon puolella. Ja tässä on lisäksi vielä avattu nämä
mitä nämä on, nämä kiireellisyys- ja hoidon tarpeen arviointitiedot ja sitten tämä käynnin luonne, joka on merkityksen tuohon hoitoonpääsyn seurantaa, seurantaa sairaanhoitoa. Tästä menen enempää, kun näistä ei ole mitään muutoksia. Sitten mä olen tässä vaiheessa ihan lyhyen kysymyksen. Onko näihin teille mitään kysyttävää näihin, mistä ei tullut vielä kovinkaan paljon muutoksia, mutta jos kysymyksiä tulee tässä vaiheessa. Käytetään mikkiä tuossa puheenvuorossa. Joo, Oikarisen Tarja tällä hetkellä Apotissa ja Vantaalta virkavapaalla. Mä jossain vaiheessa viime vuoden lopulla viestiteltiinkin näistä hoidon tarpeen arvion tuloksista. Ja silloin kyselin muun muassa palveluseteliin ja maksuseteliin, maksusitoumukseen liittyen, että kuuluuko ne hoitotakuun seurannan piiriin ja kuuluu, jos niillä korvataan omaa toimintaa. Näin tämmöisen vastauksen sain. Ja silloin aikaisemmin 17, niin tuo Y19 ei ollut siellä hoitotakuuseurannan laskennan piirissä. Ja nyt se sitten tässä 18 versiossa on. Ja tuo Y19 on vähän semmoinen keräilyerä, onpa se, jos on päivystykseen, ohjataan, merkataan tulokseksi Y19, jos ohdataan omaan kuntaan Y19, tai sitten annetaan sitä maksuseteliä. Ja nyt sitten, jos on päivystys tai omaan kuntaan, ne ei ole hoidon seurannan, takuuseurannan piirissä, mutta nyt se maksusitoumus ja palveluseteli onkin seurannan piirissä, niin olisiko näitä voinut jotenkin erotella? Kuin sitten vaikka sille maksusetelille, maksusitoumukselle palvelusetelille oma Y-koodi. Nyt toimii. Joo, ja josta Y19 on puhuttu, Y19 kuuluu, me otetaan tuo Y18 sen seura, mitä me poimitaan tästä mukaan, tähän hoitoonpääsyn seurantaan mukaan, ja se palveluseteri oli mainintana sen tekstissä, se tulee poistuu siitä, sitä ei oteta tähän mukaan, että muut nämä sinun mainitsemasi tulee niin mukaan, että nyt me ollaan otettu molemmat siihen mukaan. Eli palveluseteli, maksusitoumus ei kuulu hoitotakuuseurannan piiriin sitten kuitenkaan? Kuulu, mutta tässä ei ole se tähän 19 kohdalla, se on niin kuin ajanvaraukseen liittyvä tieto, että se annetaan ajanvaraukseen taas sillä seteliavulla, että se käynnin toteutumista katsotaan sitä kautta. Niin, eli palveluseteli siirretään tuohon Y18. Kyllä, se on semmoinen muutos tehty. Ja me tällä hetkellä otetaan jo tuo 2017 loppuvuodella, alettiin ottaa se 19 jo mukaan hoitoonpääsyn seurantaan. Joo. Leija Kallio, Helsingin Sote. Mä olisin kysynyt sitä TOPI-rekisteristä, että kuinka kauan sitä vielä aiotaan pitää niin kuin yllä. Et jotenkin kokisin, että se nyt menee niin kuin vähän tuplaten, kun on OID-koodia. Ja mä tiedän kyllä, että kaikki yksiköt ei ole siellä sote-organisaatiorekisterissä, mutta siitä huolimatta. Ja sitten tuossa, kun puhutaan, että palvelusetelin antajan OID-tunnus, niin onko se tosiaan, että se tulee TOPI-rekisteristä? Jos mä tulkitsen oikein tuota teidän esitystä. Joo, topi. Meillä tällä hetkellä ei ole semmoista yhtenevää toimipaikkarekisteriä olemassa koko sotessa, että topi, perusterveydenhuolto on käyttänyt topia niin kuin sitä ylätason koodina ja sote-toimipaikkarekisteriä niin kuin se alatason koodina, että kun meillä on ongelma, että tuo sote-oiron toimipaikkarekisteri ei ole hierarkkinen ja tällä hetkellä ollaan tekemässä varmaan vuoteen 20 jotakin toimipaikkarekisterin muutosta, mutta ei ole tällä hetkellä saatavissa, että perusterveydenhuoltossa on vielä nyt tämä vuosi, tuleva vuosi, tämä nykyinen vuosi käytetään vielä TOPIa ja sote-oiritoimipaikkarekisteriä, että me ollaan Apottiin kyllä jo puhuttu, että ei tarvitse sote-oiritoimipaikkarekisterillä ottaa tietoja, mutta meillä on vähän niin kuin, osaako Sakari sanoa, että ne on niin kuin kesken, että me katsotaan, olisiko se kattava saada kaikki tiedot sitä sote-oiritoimipaikkarekisteristä, mutta tämä vuosi me vielä tsekataan ennen kuin me pystytään kokonaan lupaa sanomaan, että siirrytään kokonaan sote-oiritoimipaikkarekisteriin. Ja toinen, Pirjo varmaan voi vastata tuosta OID-tunnuksesta paremminkin.
Kuuluuko mun puhe? Aha. No, tetas tää pois. Joo, meillä erikoissairaanhoidossa, niin mehän voidaan se sote-oid otetaan mielellään vastaan, mutta niin kuin tuossa Kaisa sanoi, niin se ei ole hierarkkinen, eli meillä on ongelmia sitten, että meitähän ei kiinnosta ihan alataso, eli joku osastopoliklinikka, vaan me halutaan tietää sairaala, erikoisala ja näitä ylätasoja, sairaanhoitopiiri. Ja sen takia me nyt toistaiseksi käytetään molempia. Sitten, joko Kaisa lopetit? Lopetin. Mä voisin kysyä vielä pari kysymystä. Eli täältä Lynkistä tuli nyt sellainen kysymys, tai lähinnä kommentti, että lähettäjän OID on mahdoton, koska niitä ei ole ulkopuolisten osalta olemassa. Tässä ensimmäinen kommentti, ja sitten täällä pyydettiin vielä, että voisiko sitä diassa 15 oli ryhmitelty väreittäin niitä osa-alueita, niin pystyisikö Kaisa vielä pikaisesti avaamaan, että mitä ne värit siellä tarkoitti? Siellä oli yhteydenotot ja ne käynnin tapahtumat eroteltu eri värein ne laatikot. Niin tämä dia, missä on, tätä tarkoitit, tätä 15 diaa, että no tässä on just, joo, no tässä on just sen takia, että nämä punaiset tässä on, joka punaisilla on kehystetty, on tämmöisiä hallinnollisia niin kuin perusasioita. Sitten on tämä hoitoonpääsyyn liittyvät, on yhteydenotto lähetteen saapunut, hoidon tarpeen arviointia ja ajanvaraisen hoitojonon asettaminen. Ja sitten itse käyntiä tai hoitojaksoa on sitten nämä vihreällä merkatut ja sitten nämä, mitä käynnillä tapahtuu on ja mitä siellä kirjataan ja rakenteista tietoa, on diagnoosit, toimenpiteet ja lääkitystiedot, rokotustiedot ja fysiologiset mittaukset ja terveyteen liittyvät tekijät. Ja sitten tuollaisella vähän violetti-sinisellä on toi omana luokkina on tuo kotihoidon palvelusuunnitelma, joka on vähän erillinen ja sitten on jatkohoidot on tuollaisella eri värisillä taas ja peruntuminen ihan oma luokkaansa ja hallinnollisia taustatietoja on tuo asiakkaan potilastiedot ja psyykkisten erikoisalojen lisätiedot ja muut tiedot. Riittää. Nyt varmaan, jos ei muuta, niin Pirjo varmaan jatkaa. Mä kokeilen, kuuluuko tämä nyt yhtään paremmin? Joo, tämä on paljon helpompi tällä kaulaan menevällä. Eli eikö väärä hetkinen täältä. Mä aloitan näistä lähetetiedoista, eli itse asiassa tähän koskee nyt erikoissairaanhoitoa, eli terveydenhuoltolain mukaan edelleenkin eikä lakiin ole tulossa käsittääkseni ainakaan tässä lähiaikoina muutoksia, eli kiireettömään hoitoon ja myös kiireelliseenkin hoitoon periaatteessa erikoissairaanhoidossa tullaan lähetteellä. Toki silloin kun on tosi kiire, eli tullaan ambulanssilla, niin silloin ei tarvitse olla lähetettä. Mutta erikoissairaanhoitoon ei voi soittaa ja kertoa, että minulla nyt on korva kipeä ja haluan ajan korvalääkärille, vaan sinne tullaan lähetteellä. Ja tämän hoitoon pääsyn seurannan näkökulmasta, niin täällä on siis tämä meidän hilmotiedoissa on lähetteen saapumispäivä. Se on todella tärkeä, koska hoidon tarpeen arviointi alkaa lain mukaan lähetteen saapumisesta. Ja sitten toinen on tämä lähetteen käsittelypäivämäärä. Eli nämä aikaleimat on todella tärkeitä. Me tarvitsemme myöskin nämä lähettäjätiedot. Siellä tuli varmaan koski tähän tämä sote-oit, että silloin kun tulee lähete, ymmärsinkö oikein, niin ei välttämättä siinä näy sitä sote-oit-koodia. Toivottavasti siinä on kuitenkin tämä topikoodi ja paltutar myöskin, eli se topikoodin tarkennin. Jos sitäkään tietoa ei ole, niin sitten siellä kentällä
niin sitten meidän täytyy saada sillä luokituksella. Eli meillähän on siellä luokitus, me ei nyt tähän otettu. Eli se, mikä meidän on tärkeää tietää, että onko se lähete tullut nyt vuoteen 2020 saakka. Onko lähettejä ollut terveyskeskus, eli julkinen sektori, onko ollut yksityinen, privaatti tai työterveyshuolto. Ja sitten myös sama sairaala, eli erikoisalasiirtotapauksissa. Sitten meillä on muuta sellaista sekalaista. Ja me ollaan miettimässä tätä luokitusta, että tämä uusitaan heti, kun saadaan tähän valinnanvapauteen ja tähän koko sote-organisointiin lainsäädäntövahvistus. Sitten me ollaan erikoissairaanhoidossa tekemässä isompi muutos tämän hoitotakuun eli hoitoa odottavien osalta. Valvirahan on edellyttänyt, että me seurataan nimenomaan jonoja, että ei toteutuneiden käyntien tai toteutuneiden hoitojaksojen odotusaikoja, vaan niitä henkilöitä, jotka odottavat joko hoidon tarpeen arviointia tai leikkausta tai jotain muuta hoitoa. Ja nyt meidän tarkoitus olisi, että me yritetään saada tähän mukaan, tähän HILMO-tiedonkeruuseen nämä hoitoa odottavat. Ja tämä sitten pitkässä juoksussa korvaisi sen meidän 3 kertaa vuodessa toteutettavan erikoissairaanhoidon hoitoon pääsyn aggregaattitason tiedonkeruun. Perusterveydenhuollossahan tämä ajanvaraustoimenpiteiden osalta tai perusterveydenhuollon avohilmossa on ollut tai on ilmeisesti ihan sieltä alusta asti ollut tämä ajanvarauksen tekopäivä, kellonaika, käynnille varattu ajankohta ja kenelle ammattilaiselle, eli tuo ammatti. Ja myös tämä palvelumuoto, josta Kaisa ilmeisesti myöhemmin kertoo vähän enempi. Nyt tulee myös perusterveydenhuoltoon uutena tämä erikoisalatieto, ja siitäkin Kaisa sitten puhuu vain Jutta enempi. Erikoissairaanhoidon osalta mä voisin oikeastaan siirtyä seuraavaan kalvoon ja kuvaisin vähän tarkemmin tätä jonoasiaa. Ja tähän mä toivoisin todella sit kommentteja myöskin sieltä kentältä. Eli mä oon laittanut tähän suurin piirtein ne perustiedot, mitä tarvitaan tähän ajanvaraushoitojonon asettaminen. Siellä täytyy tietysti olla perustiedot asiakkaasta sekä käynnistä ja jaksosta perustiedot. Ja sitten nämä lähetetiedot täytyy pystyä yhdistämään siihen hoitotapahtumaan ja kontaktiin. Sitten me otettaisiin tämä ajanvarauksen tekopäivä. Erikoissairaanhoidossa mun mielestä se kellonaika ei ole niin tärkeä, että tekopäivä on tietysti tärkeä, eli milloin se ajanvaraus on tehty. Ja silloin kun on käynti, niin se ammattilainen. Eli nyt me voidaan ottaa, kun meillä on ammattilainen, niin sinne eri koulutuksen saaneita terveydenhuollon ammattilaisia käynnille. Sitten pitää olla se erikoisalatieto, niin kuin me nytkin seurataan sitä erikoisalaa aloittain. Sitten yhteystapa, josta tulee sitten tarkemmin tietoa, ja jonottamisen syykoodi. Se tarvitaan myös sinne ajanvarauskäynnille avohoitoon, koska potilas voi odottaa hoidon tarpeen arviointia tai hoitoa. Ja sitten siellä on niitä, että potilaalle varataan aika myöskin määräaikaistarkastuksia varten, ja voi olla, että potilas itse haluaa tiettynä aikana sen hoidon. Sitten siellä pitää olla se alustava toimenpide ja alustava diagnoosi mielellään myöskin. Ja hoitojonon asettamispäivä, ja siihen pitää myöskin laittaa nämä tavallaan samat tiedot, eli erikoisalayhteystapa, jonottamisen syy, tulodiagnoosi ja alustava toimenpide. Ja
me pystytään sitten tiettynä päivinä katsomaan, että kun on tehty näitä ajanvarauksia tai laitettu hoitojonoon, että kuinka paljon siellä on potilaita, minkälaisia, odottavatko ne hoidon tarpeen arviointia vai odottavatko leikkausta tai jotain muuta hoitoa. Sitten tässä oli näistä jonottamisen syykoodeista ja näihin ei tule mitään muutoksia. Joten tätä en sen enempää käy läpi. Ja hoitotakuun piiriinhän tässä kuuluu nimenomaan tämä A ja O0. Ja tämä 8 on aikaisemmin ollut sellainen, että niissä aggregaattitason tiedoissa me ollaan poimittu niin sanottuja kiireellisiä. Mutta nykyisen terveydenhuoltolain mukaanhan hoito on kiireellistä ja se tarkoittaa yhtä kuin päivystys. Eli potilas, sitä hoitoa ei voi siirtää seuraavaan vuorokauteen. Eli tuommoista luokkaa 8 ei oikeastaan jatkossa voisi edes olla. Sitten meillä on tulotiedot ja näihin ei tule mitään muutoksia. Eli tämä koskee lähinnä, mistä potilas on fyysisesti tullut. Meitä kiinnostaa, että onko hän tullut esimerkiksi terveyskeskuksen vuodeosastolta tai jostakin sairaalasta tai kotoa. Ja tässä on myös vastasyntyneet. Eli tämä on se luokitus, mutta tähän ei tule mitään muutoksia. Toki me pystytään erilaisia tietoja henkilötunnisteella yhdistämään, että me nähdään myös ne potilaat, jotka on tullut jostakin muusta laitoksesta. Sitten me mentiinkin jo tuohon kiireellisyysluokkaan, joka on sun. Se on, joo. Eli olisiko teillä nyt kysymistä näihin hoitoa odottavien tietoihin ja näihin ajanvaraustietoihin, lähetetietoihin? Leija Kallio edelleen. Mä tuosta ihan sitä dia 22, kun siinä alhaalla puhutaan, että käyttö, perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito, niin mä ymmärrän, että sä esitit asiaa niin kuin erikoissairaanhoidon näkökulmasta, mutta mä vaan kiinnitti huomiota, jos tässä niin kuin halutaan tätä molemmissa, niin tässähän ei lue sitten tuota ICPC-2 niin kuin tulodiagnoosina. No näitä ei, Kaisa voi varmaan tähän. Tätä ei perusterveydenhuollon siihen lisätään, vain tuo erikoisala ei näitä tulodiagnoosia ollenkaan perusterveydenhuollon puolelle. Okay. Vai mitä tarkoitit? No sitä mä oon takaa tulossa, josta on joskus aina puhuttu, että se olisi niin kuin tavallaan se ilmoitusvaiheen syy, niin siitä ollaan joskus jossain vaiheessa ollaan oltu kiinnostuneita siitäkin kyllä. Ja sitten kun sä puhut, että se voi olla myös vapaata tekstiä, niin ei ole niin kuin tehty luokittelua siihen perustasolla. Joo, se on tällä hetkellähän se on vapaata tekstiä ilmeisesti ollutkin, mutta olisi mun mielestä tarkoituksenmukaista siirtyy niin kuin ensihoidossakin, että käytetään sitten ihan jotain muuta, ihan rakenteellista koodistoa siinä. No sitten varmaan meidän pitää, varmaan se vuoteen 2020 tietosisältöä joutaanko laajentaa siitä, kun me ensin, mutta nyt ei voi tällä aikataululla vielä saada perustasoa siihen sinne suuntaan. Meidän pitää katsoa myös, miten kantapalveluissa tehdään noita ICPC-2 ja ICD-kymppiluokituksen kanssa näitä luokituksen muutoksia. Erikoissairaanhoidossa tämä on vähän eri asia, kun siellä on lähetetiedoissa jo alustavia diagnoosia ja toimenpiteitä. Ja sitten jos hoidon tarpeen arviointi on jo tehty, niin siinä kun varataan hoitoon aikaa, niin on yleensä tiedetään alustava toimenpide ja diagnoosi, eli mihin leikkaukseen ja miksi potilas on tulossa. Onko siellä lankojen päässä? Sitten mä luovutan Jutalle puheenvuoron. Kiitos. Joo, kuuluu. Seuraavaksi mennään nyt isoon uudistukseen. Ja
tämä on erityisesti nyt Hilmon näkökulmasta iso asia. Tässä käsitellään kokonaisuutta, jossa yhdistetään ja osittain poistetaan yhteensä 4 eri luokitusta. Eli siis muutetaan ja jotakin yhdistellään ja jotakin poistetaan. Ja nämä luokitukset ovat kiireellisyysluokitus, saapumistapaluokitus ja palvelualaluokitus. Saapumistapa- ja palvelualaluokitukset ovat olleet siis käytössä pitkään terveyshilmossa. Ja sitten tullaan tuossa kohta myöhemmin niin sanottuun yhteystapaluokitukseen, joka on tähän asti ollut käytössä vain avohilmossa, mutta se otetaan käyttöön myös hilmossa ja siihen tulee useita muutoksia. Mennään ensin tähän kiireellisyysluokitukseen. Saan sen. Kiitos. Joo. Tämä taulukko saattaa näyttää hieman sekavalta, mutta tosiasiassa tässä nyt tehdään uudistuksia, joilla pyritään nimenomaan yksinkertaistamaan näiden tiettyjen tietojen keräämistä ja raportointia. Tässä ensin näette, poistetaan saapumistapa sarakkeessa tämän Hilmon pitkään käytössä olleen saapumistapa luokituksen. Sitä on käytetty sen vuoksi, että sillä on ensisijaisesti eritelty se, onko potilas saapunut vuodeosastohoitoon päivystyksenä vai hoidon varauksella. Ja tässähän meillä on tämä vieraskielinen termi elektiivinen ollut pitkään käytössä, eli tämä on ollut se luokitus, jolla on haluttu tietää, oliko kyseessä elektiivinen hoitojakso vai ei. Sitten täällä on ollut nämä 4 luokkaa, siirto poliklinikalta osastohoitoon, siirto samassa sairaalassa erikoisalalta toiselle ja siirto sairaalasta toiseen tai muu tapa. Ja kuten huomaatte, niin näähän ei ihan tavallaan sovi samaan luokitukseen. Päivystys ja ajanvaraus ovat sisällöllisesti vähän erilaisia asioita, kun sitten taas puhutaan tällaisista siirroista erikoisalojen välillä tai sairaaloiden välillä. Nyt tehdään niin, että nämä päivystys- ja hoidon varausluokat siirtyvät tällaiseen uuteen hoidon kiireellisyysluokitukseen. Itse asiassa, jos ollaan tarkkoja, avohilmossa on ollut tällainen hoidon kiireellisyysluokitus jo aiemmin. Se näkyy osittain nyt tässä. Eli avohilmossa on aiemmin ollut 3 luokkaa, joilla on eritelty se, oliko kyseessä päivystys, käynti, kiireetön käynti vai sitten 3. luokkana vielä tällainen käynti 1-7 päivän sisällä, eli tavallaan tällainen välimuoto tälle kiireellisyysarvioinnille. Ja nyt avohilmossa tulee jatkossa olemaan vain 2 luokkaa, eli yksinkertaistetaan, puhutaan vain kiireellisestä ja kiireettömästä käynnistä. Ja nämä 2 luokkaa tulevat koskemaan myös erikoissairaanhoitoa, eli puhutaan vain päivystyskäynnistä ja kiireettömästä käynnistä, ja tässä tapauksessa kiireetön käynti tarkoittaa samaa kuin ajanvarauskäynti. Ja näiden 2 luokan lisäksi otetaan käyttöön nämä vanhan saapumistavan luokituksen luokat, päivystyksenä alkanut vuodeosastohoito ja kiireettömänä alkanut vuodeosastohoito, eli tämä niin sanottu elektiivinen hoitojakso. Nyt me siis säilytämme tämän vuodeosastohoidon ja avohoidon erittelyn tässä, jotta varmistetaan se, että tämä nimenomaan esimerkiksi tämä päivystyskäynti saadaan täältä nyt erikseen. Ja lisäksi vielä se, että tässähän on kyllä sellainen tietty nyanssiero, eli se, että onko käynti päivystys tai että saapuuko potilas vuodeosastohoitoon päivystyksenä on hieman eri asioita. Potilaan tilannehan saattaa muuttua sitten, kun on vuodeosastohoidossa ja tässä nyt halutaan nimenomaan eritellä tätä hoitojakson alkamista. Eli tästä syystä nyt avohoidon kiireellisyys ja vuodeosastohoidon kiireellisyys säilyvät tässä erillisinä luokkina. Eli tällainen 4 luokituksen uusi luokitus. Sitten, hetkinen, mennään tähän takaisin. Eli tässä vihreällä näkyy vielä tämä hoidon kiireellisyys ja
nuolilla nyt eritelty tätä, että mitkä vanhat luokat menevät näihin uusiin luokkiin ja mitkä poistuvat, niin ne on yliviivattu. Katsotaan vielä varmuuden vuoksi tuosta sarakkeesta, poistetaan palvelualat. Palvelualan luokitushan on ollut myös pitkään hilmossa ja sen tarkoituksena on ollut eritellä vuodeosasto ja avohoito ja vielä lisäksi eritellä avohoidossa ajanvarauskäynnit ja päivystyskäynnit. Siellä on ollut lisäksi nämä päihdehuolto- ja kuntoutuslaitohoitoluokitukset, jotka ihan tarkkaan ottaen ehkä eivät sisällöllisesti myöskään sovi tähän nämä kaksi, siis päihdehuolto- ja kuntoutuslaitohoito poistetaan kokonaan tästä palvelualaluokituksesta. Sen sijaan päivystyskäynti ja sitten nämä ajanvarauskäynti, ensikäynti, uusintakäynti, ne siis siirretään jatkossa tänne kiireellisyysluokitukseen. Ja ensikäyntiä ja uusintakäyntiä ei enää eritellä jatkossa, on ainoastaan vain tällainen yksi ajanvarauskäynti eli kiireetön käynti. Menen hieman tarkemmin vielä tuohon päiväkirurgia vuodeosastoasiaan tuossa yhteystapaluokituksessa. Vetän tänne. Eli nyt on siis tämä uusi kiireellisyysluokitus, palvelualan luokitus poistuu terveydenhuollon osalta. Tässä on hyvä nyt mainita se, että palvelualan luokitus säilyy kuitenkin niiden luokkien osalta, joita käytetään sosiaalihilmossa. Eli nyt tämä palvelualan luokkien poistaminen koskee siis ainoastaan terveydenhuollon hoitoilmoitusta. Ja sitten saapumistapaluokitus poistuu periaatteessa kokonaan. Sieltä siis vain siirretään nämä päivystyksenä saapunut ja ajanvarauksella hoitoon tulleet luokat uuteen kiireellisyysluokitukseen. Ja tässä nyt tämä yhteystapaluokitus. Tämä on tutumpi avohilmosta. Siinä näkyy tämä avohilmon nykyisin käytössä oleva luokitus tuossa teistä katsoen vasemmalla, jossa näkyy nämä R-alkuiset koodit ihan täydellisinä. Eli tällä luokituksella eritellään se, että miten ammattilainen ja asiakas tai potilas kohtaavat. Onko kyse käynnistä vastaanotolla, onko kyseessä etäasiointi tai kotikäynti tai joku muu tapa, jolla ammattilainen ja asiakas ja potilas kohtaavat. Ja tämä luokitus nyt kaipaa uudistuksia erityisesti näiden uusien etäasiointimuotojen vuoksi. Ja kuten huomaatte, täällä on nyt nämä kaksi luokkaa, reaaliaikainen etäasiointi ja etäasiointi ilman reaaliaikaista kontaktia. Ja jatkossa nämä avohilmossa käytössä olleet etäasioinnin muodot, kuten puhelinyhteys, sähköinen asiointi, kirje, ne siirtyvät näihin uusiin etäasioinnin luokkiin. Ja koska tätä luokitusta halutaan käyttää myös vuodeosastohoidossa ja päiväkirurgiassa, on nyt näille luotu tähän asiointitapaluokitukseen omat luokkansa. Sitten täällä on näitä muita luokkia, joissa tapahtuu nyt myös jonkinlaista erilaista erittelyä. Esimerkiksi tämä ammattihenkilön käynti kotona työpaikalla tai käynti muualla kuin asiakkaan kotona tai työpaikalla. Nämä jatkossa tulevat siis tällä tavoin kolmen eri luokan kautta, kun niitä aiemmin on eritelty hieman eri tavoin. Siellä on ollut muun muassa tämä työpaikkakäynti ja sairaalakäynti omina luokkinaan. Sitten täällä on näitä konsultaatioita ja neuvotteluja. Näitä täytyy täsmentää vielä muun muassa erikoissairaanhoidon osalta. Alustava ajatus on se, että näitä ilmoitettaisiin hilmoihin niissä tilanteissa, joissa konsultaatio ja neuvottelu tapahtuu organisaatioiden välillä. Ja sitten pitää määritellä se, mikä on organisaatio. Ja luultavasti tähän jollain tavalla täytyy ottaa kriteeriksi se, että onko esimerkiksi
tapahtuuko tällaisissa neuvotteluissa ja konsultaatioissa esimerkiksi rahaliikennettä ja onko laskutusta organisaatioiden välillä. Tämä on alustava ajatus ja mielellään kuullaan tästäkin näkemyksiä. Tämän tyyppinen siis tämä yhteystapaluokitus. Vielä korostan sitä, että nythän tässä on tärkeää mieltää sellainen ajatus, että näiden käyntien osalta aina pitää tietyt asiat ilmoittaa. Siellä on nämä tietyt, mä nyt käytän termiä, dimensiot, joista aina valitaan tietty luokka, jolla täsmennetään käyntiä. Ja yksi on ammatti, minkä alan ammattihenkilö oli kyseessä, millä tavoin tämä kontakti tapahtui, eli silloin valitaan tämän yhteystavan tapaluokituksen jokin luokka. Sitten valitaan kiireellisyys ja näitä muita, esimerkiksi oliko minkälainen kävijä, ryhmäyksilökäynti vai ryhmäkäynti ja niin edelleen. Eli tämä ajattelutapa pitää pitää sieltä näiden käyntien osalta taustalla. Vuodeosastohoidossa sen sijaan hieman erilainen tilanne. Vuodeosastohoidon osalta ajatellaan vielä, että tämä hoito on tavallaan tällainen paketti, eli siitä ilmoitetaan tiedot ikään kuin yhteenvetona siitä hoitojakson toteutumisesta. Mutta on toki mahdollista, että myös näitä vuodeosastohoitojaksoja aletaan myöhemmin eritellä tarkemmin näiden ikään kuin käyntien tapaan. Mutta sitä katsotaan sitten joskus myöhemmin, koska se on sitten todella iso uudistus, jos myös tätä vuodeosastohoitoa aletaan erittelemään tarkemmin kuin nykyisin. Kiitos tässä vaiheessa. Se oli se erikoisalat vielä. Joo, mennään hieman vielä taaksepäin. Siellä hyppäsin näiden erikoisalojen yli. Eli tähän on tuttu erikoissairaanhoidon puolelta ja terveyskeskusten vuodeosastohoidossa. Siellä käytetään näitä Hilmon erikoisalaluokkia. Tämä luokitus perustuu siis valtioneuvoston asetukseen erikoislääkärikoulutuksesta. Ja nyt nämä luokat on tarkoitus ottaa käyttöön myös avohilmossa. Näytän tässä nämä kaikki luokat näin. Siellä on myös tuo yleislääketieteen erikoisala tuolla lopussa. Ja sitten täällähän on tämä suhteellisen uusi akuuttilääketiede. Siitähän on kerätty Hilmoon tietoja noin 3-4 vuotta. Sitä käytetään todella paljon tällä hetkellä ja nähdään esimerkiksi päivystyskäyntien määrän suuri kasvu, kun näitä käyntejä eritellään erikoisalojen mukaan. Noin. Tässä vielä tämä uusi yhteystapaluokitus hieman selväpiirteisemmin, eli tässä näkyy nämä yksittäiset luokat. Olisiko kysymyksiä? No niin, mä luen tästä nyt nämä lynkin kautta tulleet kysymykset. Eli ensinnäkin on kysytty, että tarkoittaako tuo vuodeosaston alkamisen kiireellisyys sitä, miten alun perin potilas on tullut sairaalaan. Eli se siis menee myös erikoisalasiirrosta sen alkuperäisen sairaalan tulon mukaan. Joo, jos siis erikoisalasiirto on tapahtunut kiireellisenä, niin silloin ilmoitetaan juuri näin, eli vuodeosastohoitojakso alkoi kiireellisenä. Seuraava kysymys kuuluu, että miten tässä päivystyskäyntitiedossa kautta kiireellisyystiedossa erotellaan niin sanotut laajan päivystyksen tai perusterveydenhuollon kiirevastaanotot? Oli kyseessä perusterveydenhuollon tai erikoissairaanhoidon kiireellinen vastaanottokäynti. Kummassakin tapauksessa kyseessä on siis kiireellinen käynti. Sitten se, että kummasta on kyse, onko perusterveydenhuollosta vai erikoissairaanhoidosta.
Tämä on iso ja tällä hetkellä ehkä vähän sekavakin asia siinä mielessä, että näyttää siltä, että päivystystä järjestellään tällä hetkellä hyvin eri tavoin ja myös päivystystä, se, että onko kyse perusterveydenhuollon vai erikoissairaanhoidon päivystys, sitä myös kirjataan eri tavoin. Ja tämä olisi hyvä, että me saataisiin tähän valtakunnallisesti joku yhteneväinen käytäntö. Ja mielellään keskustelemme tästä asiasta teidän kanssa, miten tämän asian kanssa pitäisi menetellä ja onko tarpeen sitten ja pystytäänkö ylipäätään erittelemään näitä päivystyksen, yhteispäivystyksen pisteitä sillä tavoin, että oliko kyseessä perusterveydenhuoltoa vai erikoissairaanhoitoa. Tähän otamme todella mielellämme vastaan kommentteja. Kun tätä asiaa olemme selvitelleet kentän kanssa, että mitkä nämä käytännöt on, on tullut sellainen käsitys, että toisissa paikoissa tällainen erittely tehdään, mutta kaikissa paikoissa se ei ole mahdollista. Ja mielellään keskustellaan tästä asiasta teidän kanssa lisää. Mä olisin kysynyt sitä diasta 28, ihan semmoisia niin kuin, että käytännössä, kun meillä tulee aika paljon niin kuin erikoissairaanhoidosta siirretään vuodeosastolle potilaita, niin onko ne sitten näitä kiireettömänä alkanut vuodeosastohoito ennalta varattu? Ne ei ole kuitenkaan niin kuin ennalta sillä lailla, kun esimerkiksi jos tulee niin kuin leikkausta varten vuodeosastolle. Joo, tässä varmaankaan se potilaan hoidon tarve ei ole kiireinen, ymmärränkö oikein, että siinä mielessä, joo. Joo, tämä on ihan hyvä kysymys, että mitä tällaisissa tapauksissa tehdään. Tietysti, kuten sanoit, niin tässähän ei todellakaan niin kuin varata sitä aikaa etukäteen, mutta toisaalta potilaan tilanne ei taas sitten ole kiireellinen. Ja tämä on ehkä nyt se vielä, mitä tarvitsee miettiä sitten, että mitä tällaisessa tehdään. Että yksi ratkaisu tietysti voisi olla se, että tällaisille tapauksille esimerkiksi lisättäisiin tänne vaikka jokin luokka. Että sehän ei itse asiassa ihan sovi molempiin, jos ollaan tarkkoja, että olet oikeassa kyllä siinä. Tätä täytyy varmasti miettiä vielä tarkemmin. Sitten minulla on muutama muukin. Päiväsairaalatoiminta, meillä on myös erikoissairaanhoidossa, psykiatriassa sitä, niin millä tavalla saatteko te jollakin muusta kautta sitä tietoa, että tämä on päiväsairaalatoiminta eikä tavallista niin kuin muuta avohoitokäyntiä. Joo. Sitten olisin ihan siihen yhteistapaluokitukseen, että jos täällä on toimittajien edustajia tai tulevien toimittajien edustajia, niin tämä on varmaan THL:n kannalta ihan riittävä jako tämä reaaliaikainen ja ei-reaaliaikainen, mutta mä oletan, että me halutaan itse kyllä se tarkemmalla tasolla, että tapahtuuko chattina, virtuaalihoitona vai puhelimitse, että sitten ne voidaan niputtaa THL:llä sillä lailla, kun THL haluaa. Joo, tämä viimeinen oli hyvä kommentti. Jos todellakin kentällä halutaan seurata tiettyjä asioita tarkemmin, tämä on aivan hyvin mahdollista, mutta toiveemme on, että ne, silloin tämä tarkempi tieto pystyttäisiin aggregoimaan, eli kokoamaan sitten näille niin kuin hilmojen tasoille. Tosiaan juuri tämän etäasioinnin kohdalta on käyty paljon keskustelua ja nyt tämä on se ratkaisu, mihin olemme päätyneet, että nämä kaksi etäasioinnin luokkaa olisi kyllä kansallisella tasolla ihan riittäviä. Että tästä on tullut monilta tällaista palautetta. Toki jos on tarvetta seurata sitä jollain tavoin muutoin, niin voidaan harkita sitäkin, mutta kyllä tämä on nyt monenlaisten keskustelujen jälkeen ollut se ratkaisu, mihin olemme päätyneet. Anteeksi, siinä oli edellä se päiväsairaala. Joo, tämä on ihan hyvä. Se olisi tietysti ihanteellista, että me voitaisiin seurata sitä esimerkiksi aikaleimojen avulla, mutta en tiedä kuinka luotettavaa se mahtaa olla. Ja yksi ratkaisu tässä tietysti voisi olla se, että me muodostettaisiin sellainen ikään kuin puoliavoin luokka, joka sisältäisi sitten nämä sekä päiväkirurgian että tavallaan tämän päiväsairaalatoiminnan. Päiväkirurgiahan pystytään sieltä sitten erittelemään toimenpidekoodien avulla. Mutta tämä on ihan hyvä havainto. Tämä voitaisiin sitten lisätä vaikka tuohon luokitukseen omanaan tämä päiväsairaalatieto.
Joo. On kysytty, että koska tuota palvelualaluokitusta nyt on käytetty myös sosiaalipuolella, niin säilyykö palvelualan käyttö edelleen siellä? Ja sitten toinen kysymys koskee sarjahoitokäyntejä ja sitä, että kuinka ne nyt tulevaisuudessa huomioidaan, että koska niissä on tällä hetkellä myös ne alhaisemmat asiakasmaksut. Joo, tosiaan siis korostan sitä, että sosiaalihilmossa säilyy sosiaalihilmon omat palvelualaluokitukset. Eli sieltä tämä palvelualaluokitus ei poistu. Muistaakseni sosiaalihilmossa on päihdehuolto ja kuntoutuslaitoshoito eritelty, että tavallaan niin kuin ne luokat ovat ne samat, jotka ovat olleet siis sekä terveydenhuollossa että sosiaalihuollossa. Eli tämä palvelualojen poistaminen koskee siis vain terveydenhuoltoa. Sitten tämä kysymys sarjahoidosta. Eli hilmoissa ei eritellä sarjahoitoa mitenkään. Joka ikinen sarjahoidon yksittäinen käynti on oma käyntinsä. Ja se täytyy olla näin, koska meillä on hyvin eritasoisia sarjahoitoja. Esimerkiksi syöpähoitoon liittyvät sarjahoidot ovat monessa mielessä potilaan oman kokemuksen mukaan riskien, resurssien käytön, kustannusten näkökulmasta aivan eri asia kuin joku vaikkapa hieman kevyempi sarjahoito, mitenkään tietenkään sitä hoitoa väheksymättä, mutta sanotaan vaikka joku 5 kerran kevyempi fysioterapia vaikka. Ja tästä syystä nämä sarjahoitokäynnit pitää olla ihan omina käynteinään. Ja se, että onko kyse sitten sarjahoidosta vai yksittäisestä käynneistä poliklinikalla, ei ole niin kuin hilmojen näkökulmasta merkitystä. Eli tämä sarjahoidon käsite liittyy ainoastaan näihin asiakasmaksuihin. Ja jos ollaan nyt ihan tarkkoja, niin hilmoilla ei ole niidenkään kanssa oikeastaan mitään tekemistä. Eli se sarjahoitokäsite tulee meidän asiakasmaksulainsäädännöstä ja sitä sarjahoitoa koskevat sitten näitä asiakasmaksulainsäädännön kaikki eri säädökset, mutta eivät siis hilmoja ja hilmoissa ei kerätä tietoa siitä, oliko kyseessä sarjahoito vai ei. Joo, mulla olisi kysymys. Merja Seidler ja Vantaan kaupunki ja kuntoutusta edustan. Meillä on käytössä tämmöinen fysioterapeutin suora vastaanottokäynti, mikä on varmaan muuallakin valtakunnassa käytössä. Siinä hoitaja tekee hoidon tarpeen arvion usein kiireellisen tuki- ja liikuntaelinsairauden osalta, todennäköisesti akuutti selkäkivun vuoksi. Ja tämä prosessi menee niin, että hoitaja varaa ajan fysioterapeutille saman päivän aikana. Tulkitaan tämä, että tämä on kiireetön käynti vai päivystyskäynti silloin? Siis vaikka se aika varataan samana päivänä, niin potilastahan ei varmaankaan arvioida siinä kiireelliseksi, että siellä sattuu olemaan aikoja, jolloin käytännössä vaan se ajanvaraus sitten tapahtuu samalle päivälle. Eli tällainen akuutti selkäkipu ei ole päivystyksellinen käynti? Se täytyy aina ammattilaisen arvioida jokaisessa tilanteessa, että tässä täytyy luottaa ammattilaisten arvioon. Voisinko tässä ihan suoraan täältä lainsäädännöstä lukea, koska me tavallaan lähdetään nyt laista liikkeelle. Eli täällähän sanotaan terveydenhuoltolain 50. pykälä, että kiireellinen hoito. Kiireellisellä hoidolla tarkoitetaan äkillisen sairastumisen, vamman, pitkäaikaissairauden, vaikeutumisen tai toimintakyvyn alenemisen edellyttämää välitöntä arviota ja hoitoa, jota ei voida siirtää ilman sairauden pahenemista tai vamman vaikeutumista. On kysytty, että onko tarkoitus ruveta perusterveydenhuollolla kirjaamaan myös käynnit erikoisaloille. Muun muassa Siun sotella on päivystys ja ne kirjataan kaikki erikoisalalle 15E. Ja sitten toinen kysymys koskee
tällaista vihreän linjan leikkauksia, jolloin tapahtuma alkaa päivystyksenä. Toimenpide suunnitellaan etukäteen muutaman päivän päähän. Miten näiden kanssa menetellään? Joo, tarkoitus on siis, että tätä erikoisalaa kirjataan myös perusterveydenhuollossa. Nythän se tulee varmaankin entistä tärkeämmäksi, kun mahdollisesti näihin sote-keskuksiin on tulossa erikoislääkäreitä, eikä ehkä tiedetä, että minkä alojen erikoislääkäreitä, ja silloin kyllä tämän järjestelmän ohjaamisen ja johtamisen kannalta on tärkeää tätäkin asiaa seurata. Eli kyllä tämä erikoisalakoodi tulee siis myös ilmoittaa perusterveydenhuollossa sekä myös sitten yksityissektorilla, kun toivottavasti niitäkin tietoja saadaan liitettyä tähän tiedonkeruuseen. Se toinen kysymys koski päivystystä. Eli miten niin sanotut vihreän linjan leikkauksien suhteen menetellään, kun tapahtuma alkaa päivystyksenä? Toimenpide suunnitellaan etukäteen muutaman päivän päähän. Ilmeisesti tässä on kyse siitä, että ensin on päivystyskäynti ja sitten varataan aika muutaman päivän päähän. Eli ensin on siis kyse päivystyskäynti ja oletan, että tässä esimerkkitapauksessa potilas kotiutuu päivystyksestä ja sitten tulee uudestaan muutaman päivän kuluttua toimenpiteeseen. Kyllä tämä minulle kuulostaa silloin elektiiviseltä toimenpiteeltä, että potilasta ei ole otettu välittömästi hoitoon. Joo, Kristina Louhi-Hussista. Mä haluan tuohon antaa kommentin, että tämä vihreä linja niin on tämmöinen hyvin kinkkinen asia vakuutusyhtiöillä päin. Eli kun tapahtuu joku murtuma tai jotain vastaava työtapaturmana tai liikenneonnettomuutena, mutta ei ole kuitenkaan mahdollisuuksia leikata välittömästi, mutta otetaan niin kuin vihreän linjan kautta päivystysleikkaukseen, niin silloin se saapuminen ja sitten sairaalan pitää myös olla päivystys. Muuten voi tulla näitä reklamaatioita vakuutusyhtiöltä, että ne ei maksaa sitä toimenpidettä, kun ei ole etukäteen pyydetty maksusitoumusta, mutta siihenhän ei ole mahdollisuutta, jos tämä tapaturma on perjantaina ja leikataan maanantaina, mutta potilas odottaa kotona. Joo. Vielä on tiedusteltu tarkennusta tähän erikoisalojen 15y ja 15e-kirjaamiseen, eli missä se raja menee, milloin kirjataan yleislääketieteen akuuttihoitoon ja milloin sitten erikoissairaanhoitoon. Niin kuin Jutta tuossa jo omassa alustuksessaan sanoi, niin tämä 15, eli akuutti lääketiede ja päivystys, ylipäätänsä päivystyskäyntien erikoisalan koodaaminen on tällä hetkellä tosi haasteellista. Meillä on käytännöt hyvin vaihtelevia, eli me esimerkiksi ollaan, muistaakseni Siun sotesta tulee erikoisalalla 15, Päijät-Hämeestä tulee myös 15. Sitten meillä on sellaisia sairaanhoitopiirejä, että on eritelty 15E, 15Y ja osa kirjaa vielä vanhoille PERTSA-erikoisaloille, eli sisätauteihin, kirurgiaan, et cetera, myöskin yleislääketieteen yhteispäivystyskäyntejä. Meidän ohjeistus tällä hetkellä, että onko käynti 15E tai 15Y, me ei pystytä antamaan yksiselitteistä vastausta. Eli ollaan puhuttu, että se on tämmöinen perustason käynti. Eli jos se on oikeastaan lääkärin päätös, että se on perustason käyntiä, eikä vaadi tämmöistä niin sanottua erikoistasoa. Tämä on oikeastaan ainut, mitä me voidaan sanoa. Ja jatkossa varmasti pohditaan joka tapauksessa näissä yhteispäivystyspisteissä, että onko 15 E ja Y tarpeellisia vai riittääkö, että meillä on akuuttilääketieteen erikoislääkärin vastaanottokäynti. Et tästä varmaan jatkossa puhutaan, että me ei pystytä yksiselitteistä vastausta tähän antamaan. Ja tuolla
oli kysymys, joku muukin aikaisemmin liittyi tähän päivystystoimintaan, laajan päivystyksen. Kysyttiinkö tätä? Laaja, että miten seurataan laajaa, ja kun on nyt jaettu nämä sairaalat laajan päivystyksen sairaaloihin, niin mehän tiedetään, mitkä sairaalat ovat niitä laajan päivystyksen sairaaloita, ja mehän voidaan sillä tavalla sitten Hilmossa seurata näitä sairaaloita ja sitten näitä suppeamman päivystyksen sairaaloita. Ja sillä tavalla me sitten voidaan sitä seurata ja mahdollisia raportteja tehdä. Joo. Selvä. Joo. Otetaan Riku tähän väliin. Joo. Niin, mä otan vielä pari diaa ennen kuin päästään tuo Riku ääneen sitten näistä tietenkin tiedonsiirroista. Niin, tuosta käynnin hoitojakson toteutumisesta, että siinä on nyt myös erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuoltoa, ja siitä tulee niin molempiin pieniä muutoksia. Tai isompiakin muutoksia osaa, mutta meillä on avohilmossa ollut tuo päivämäärä kellonaika, se timestamp aina aloitusaika ja lopetusaika, mikä on tullut mukana siinä päivittäisessä tiedonsiirrossa tuonne avohilmoon, niin se myös olisi niin kuin, myös avokäyneissä erikoissairaanhoidossa on myös niin kuin, tarkoitus ottaa jatkossa käyttöön. Sitten tuo hoidon kiireellisyys, mistä äsken puhuttiinkin, niin se tulisi olemaan kattavaa niin kuin kaikissa. Sitten tämä hoitosuhteen aloittamispäivä onkin erikoissairaanhoidossa. Sitten tämä ammattitieto, tämä on semmoinen, että tämä on, meillä on tuolla avohilmassa ollut se tilastokeskuksen ammattitietoluokitus, ja lisäksi tämä Valviran ammattioikeudet tiedot ja niin sanottu TERHIKin rekisteri, Valviran rekisteritunumero, että otettu niitä tietoja, ja meillä oli välillä tuo ammattiluokitus niin kuin poiskin, ja sehän tuli se ongelma niin kuin perusterveydenhuollosta, että kaikkia ammattitietoja ei saatu, esimerkiksi kotihoidosta ei saatu ammattitietoja, että kun sehän vaatii, että käytetään sitä toimikorttia, millä kirjaudutaan sisälle järjestelmiin. Meillä on Hilmos lisäksi tämä käynnin vastaanottajatieto. Näihin tulee muutoksia sitten, mutta sitten tämä palvelumuoto. Kun äsken puhuttiin sitä erikoisalatiedosta, niin meillä on perusterveydenhuollossa on vastaava tämmöinen palvelumuoto, joka on 31. Siinä on 31 muotoa palvelumuodossa, että esimerkiksi avosairaanhoidosta, neuvoloista, kotihoitoon ja niin edelleen. Siinä on kaikki kuvattu ne palvelut, mitä tuolla perusterveydessä tehdään. Ja ne on erittäin tärkeitä edelleenkin vielä, että niihin ei tule tällä hetkellä tekemään mitään muutoksia. Että nyt 2018 me lisättiin se kotisairaalatoiminta sinne, mutta nyt tällä hetkellä ei mitään muuta muutoksia tule. Mutta sitten jos erikoislääkäreitä on perusterveydenhuollossa käytössä, he käyttävät erikoisalaluokitusta sen jälkeen, että ne on niin rinnakkaisia. Että ei tarvitse, jos neuvola menee, niin normaali terveydenhoitaja toimii, niin ei tarvitse käyttää erikoisalatietoa. Sitten yhteistapa ja kävijäryhmä ja käynnin luonne on sitten jo tuossa käyty aiemminkin. Mutta niin mennään eteenpäin. Sitten tosiaan tämä käynnin vastaanottaja, mikä äsken tuossa myös mukana Hilmossa, kun meillä oli Valvira ammattioikeudeksi luokituksia ja muita, niin tämä tulee poistumaan, mikä Hilmossa on ollut, että pitää saada tarkempaa tietoa, kuka ammattilainen toteutti sen hoidon. Ja kävijäryhmä, mitä äsken sivusin, niin tähän ei tule mitään muutoksia. Tämä tulee edelleenkin tämä kävijäryhmä tällaisenaan olemaan, että tässä on tullut myös muutosehdotuksia, mutta tällä hetkellä tulee olemaan niin kuin tällä tavalla, ja perusterveydenhuollossahan tätä käyttää hyvin laajasti käytössä. Ja tuo käynnin luonne, tuo sairaanhoito ja terveydenhoito, se on perusterveydenhuoltoa, ja se on hyvin merkityksellistä saada esimerkiksi hoitoon pääsyssä, että ketkä on kuulin sairaanhoitoon, ja sitten meidän tässä ehkäisevä terveydenhuolto esiin tässä terveydenhuoltonimikkeistä. Mutta näistä tehdään jatkossa nyt tällä hetkellä jo aktivistumisen kantarakenteiden tämmöistä harmonisointia näissä luokituksessa, niin varmaan jotakin näistä varmaan voidaan saada jotakin muutakin kautta tulevaisuudesta. No sitten tosiaan nämä ammattilaisen tiedot on saada tarkemmin tässä niin, että meillä on nämä, että niitä pitäisi käyttää näitä luokitusta jatkossa, että kun meillä on olemassa siellä taustassa perusjärjestelmissä se ammattioikeusluokitus ja mihin rooliin se on se henkilö palkattu siihen organisaatioon, niin se tieto pitäisi saada tänne. Sitten vielä tämä palvelun toteuttaja, se TERHIKin tieto pitäisi myös tulla mukana. Taisi ollakin viimeinen. Joo, ei mennä tähän.
Joo. Oliko näistä paristadiasta mitään kysyttävää, näistä luokituksista? Kaarina Paju Kouvolasta kotihoidosta, hei. Ihan mainitsit tuossa äsken tämän kotisairaalan, että tämä tulee niin kuin uutena yksikkönä siihen. Ja meillä esimerkiksi Kouvolassa, niin siellä on tällainen kotiutustiimi, jossa on vastaavat on niin kuin luokiteltu kotisairaalaksi. Joo, se tuli nyt 2018 avohilmatiedonkeruussa mukaan, että koska sitä kotisairaalatoimintaa meidän pitää saada erikseen sitä kotihoidosta, koska se on sitä, kuten tiedät, niin se on erilaista se kotisairaanhoitotoiminta ja se on koko ajan niin kuin lisääntyvää. Joo. Mutta se tuli tähän 2018. Joo, 2018 versio, että vielähän me ei vielä varmaan ehkä vähän saatu dataa sisään, mutta ei läheskään niin kattavasti vielä. Joo, kiitos. Mutta me voidaan keskustella teidän kanssa lisää, jos teillä tulee, että miten te kirjaatte näitä tietoja. Oliko lisää kysymyksiä tästä äskeisistä dioista? Mitenkä kotisairaala, joka erikoissairaanhoidon kannassa ja ei tunne lääkärin kotikäyntiä? Eli ilmeisesti kysymyksessä kotisairaala toiminta, mikä kirjataan erikoissairaanhoitoon. Ensin tästä kysymyksestä tuli mieleen, että viitataankohan tähän siis Kantaan potilastiedon arkistoon. En ihan ole nyt varma, että ymmärrämmekö kysymystä. Jos tämä nyt ei ole Kannassa, niin tämä on varmaan sitten semmoinen, mihin me yhdessä Kantapalvelujen kanssa palataan. Ja katsotaan, että pitääkö siinä tehdä jotakin harmonisointia. Ja nyt tietysti kun tätä tietosisältöä pyritään yhtenäistämään siten, että meillä olisi tämä periaatteessa nyt niiltä osin yhteneväinen kuin vaan on perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon osalta mahdollista tehdä, niin tämä kotisairaalakirjaus tietysti sitten koskee myös erikoissairaanhoitoa. Mutta ehkä me saadaan tähän kysymykseen jossain vaiheessa vähän lisäselvennyksiä. Joo, Tiina Hetemä, ylilääkäri THL Reformityksiköstä. Nyt me tähän niin kuin valinnanvapauslakiin, että kun siellä oli näistä asiakasseteleistä, niin siellä on selkeästi nyt määritelty, että kotisairaanhoito on nyt se, mitä voi siellä asiakassetelillä, eli sieltä maakunnan liikelaitoksessa, mutta kotisairaala, eli tehostettu kotisairaanhoito, sitä ei voi asiakassetelin saada, eli se on maakunnan liikelaitoksessa, eli se tulee sinne erikoissairaanhoitoon. Ja nyt te käytätte tässä sitä kotisairaala-sanaa, niin onko se nimenomaan sitä tehostettua kotisairaanhoitoa? Mä ymmärsin teidän puheesta kuitenkin niin, että haluatte nyt kotihoidon ja kotisairaanhoidon erikseen. Se on sitä tehostettu kotisairaalatoimintaa. Kotisairaanhoitoa, minkä te haluatte kotisairaalaksi? Ei. No se niin. Se on kotisairaanhoito, eikö se ole se, mikä tulee niin kuin... Niin, älkää käyttäkö sitten kotisairaala-sanaa kuin kotisairaanhoito. Kun kotisairaala on nyt niin kuin tavallaan varattu ainakin lainsäädännössä siihen... tehostettu kotisairaanhoitoon, joka on. Mutta palataan tuohon, kun tuossa on niin aika paljon ongelmaa, kun meillähän on ollut tällä hetkellä kotisairaanhoito, kotihoito ja kotipalvelu ollut siellä. Kotisairaanhoito on ollut tämmöistä, joka on niin terveydenhuollon tekemää ja toinen oli sitten sosiaalipuolen, että se meidän pitää katsoa. Puhutaan keskenään sitä tarkemmin näistä määrityksistä vielä. Mut jos ei tässä vaiheessa muita kysymyksiä, niin sitten jos saamme pyytää Rikun tänne. Mä voisin, kun Riku tuossa valmistautuu vielä, niin täydentää, että näitä perustietoihin toteutuneista käynnistä ja jaksoista kuuluu laittaa myös nämä hoidon jonottamisen syykoodit ja lähetetiedot ja hoitojonoon asettamispäivämäärät, että me saadaan myöskin toteutuneiden käyntien ja leikkausten odotusaikoja sen hoitoa odottavien lisäksi seurata ilmon kautta. Joo, kiitos. Olen tosiaan Riku Mäki ja olen tässä vuodenvaihteen jälkeen aloittanut vanhoista töistä, niin THL on ollut 8 vuotta, mutta on verkkopalveluissa ollut ja nyt sitten siirryn tietotuotannon palveluvastaavaksi ja itsekin tässä vähän oppilaana ollut, mutta
Kerron vähän tarkemmin kuitenkin meidän tästä tiedonsiirrostelun hilmojen osalta, että miten se teknisesti meillä täällä talossa toimii. Tässä on tällainen arkkitehtuurikuvaus meidän tiedonkeruuprosessista, ja siinä on myös kuvattu sitten alemmalla tasolla vielä sitä, että miten toi teknisesti tuolla toimii ja mitä tällaisia tietojärjestelmäkomponentteja siinä prosessissa sitten on mukana. Meillä oikeastaan tuo meidän osuus siinä tiedonkeruussa alkaa siinä, kun näistä potilastietojärjestelmistä lähetetään meille tietoa. Meillä on kolme tapaa tällä hetkellä ottaa sitä tietoa vastaan, eli meillä kerätään omalla tällaisella nettihilmoksi kutsuttu ainakin talon sisällä niin järjestelmällä sitä tietoa, ja sitten on tällainen yksittäinen tiedosto, joka meille siirretään toimintapalvelun kautta, ja sitten on ihan tätä avohilmaa varten tehty tällainen API-rajapinta, eli järjestelmä keskustelee keskenään silloin tämän rajapinnan kanssa, ja nyt sitten olisi tarkoitus, että tulevaisuudessa siirryttäisiin enemmän tähän rajapintatapaan, eli näistä oltaisiin sitten joinain vuosina luopumassa näistä yksittäisistä tiedoston siirrosta. Sitten tosiaan meillä tuossa keräysvaiheen jälkeen niin tämä data kerätään yhteen tai useampaan niin kuin rekisteriin, josta sen jälkeen me pystytään sitä automaattisesti käsittelemään ja lopulta sitten pystytään julkaisemaan se meidän erilaisiin raportointijärjestelmiin. Ja se tieto menee sitten niistä esimerkiksi tällaisen sotkanet.fi:hin tai sitten meidän tällaisen niin kuin kuutio- ja tiiviste järjestelmään, mitä sanotaan tikuksi. Ja myös näistä järjestelmistä pystytään sitten vielä eteenpäin sitä rajapinnoilla tarjoamaan eteenpäin. Sitten tuo, mitä on ollut perinteisesti, on nuo tiedonkeruut tapahtunut, niin avohilmossa on ollut aina mahdollista päivittäin saada se tieto, mutta sitten näissä muissa on ollut jonkun verran viivettä, että niitä tietoja ollaan saatu meille, mutta tosiaan niin kuin tulevaisuus olisi nyt sitä, että saataisiin päivittäin tuota tietoa meille ja siihen tämäkin tietomuodon päivittäminen nyt sitten tähtää, että saadaan tieto samassa muodossa ja hyväksi käytetty tätä rajapintaa. Se, mitä tästä nyt sitten on hyötyä, niin tosiaan saadaan se tieto nopeammin käytettäväksi, eli me saadaan niitä raportteja sieltä päivittäin nopeammin. Me pystytään tarkastamaan myös näitä tietoja paljon useammin, eli silloin se tieto ei kuormitu ja se tarkastuksen määrän, yksittäisen tarkastuksen määrä, työmäärä siinä ei ole sitten niin iso. Ja tuosta voisi ehkä huomioida sen, että tietenkin sitten tämä tiedon oikeellisuus, kun DHL ei siihen pysty vaikuttamaan sitten, niin se osa sitten on tuolla tiedon tuottajan päässä, se, että tieto on laadukasta. Sitten tosiaan tuossa teknisesti, kun pystytään sitä päivittäin tarkastamaan sitä tietoa, niin me pystytään antamaan siitä teknistä palautetta, että siellä on varmasti tiedot annettu oikein, ja sitten niitä virhetyyppejä pystytään kertomaan, ja sitten myös se, että määrä on oikea, eli niitäkin pystytään siellä valvomaan. Sitten vielä tuossa ollaan tehty Apotin kanssa yhteistyössä, eli ollaan ottamassa käyttöön tällaista CDA-muotoa, mikä on HL7 luokituksen tämmöinen XML-tietomuoto, ja CDA tulee Clinical Document Architect sanoista, ja tarkoituksena olisi, että me saataisiin tämän avulla sitten tuolta Kanta-arkistosta myös sitten tietoa. Tuossa sitten vielä meidän näitä arvoja, mihin me pyritään, ja näissä hilmotiedonkeruissa oikeastaan tuo vasemmalla puolella olevat pallot on nyt sitten siellä niin kuin tiedon tuottajan päässä oleva vastuu, ja sitten me pyritään taas tuota oikeaa puolta sitten auttamaan ja edistämään. Ei mulla tän enempää tässä on nyt sitten.
Oliko tämä vielä joku? Aha, tänne on tullut uusi kalva. Joo, tässä oikeastaan varmaan on kuvattu nyt sitten meidän näitä rekistereitä, mistä kaikesta sinne meille tulee tietoa. Ja tämä on mullekin uusi kalvo, joten mä luulen, että mulla ei tästä hirveästi ole sanottavaa, mutta tosiaan tässäkin kuvataan sitä, että keskitysti meille tulee eri koodistoista ja Kelasta ja koodistopalvelusta saadaan ne tiedot tuonne meidän rekisteriä ja järjestelmiin poimittua. Mitäs muuta tuolla on? Siellä on ETL-työkalut, eli meillä on paljon tätä tiedon keruuseen tarvittavaa ja sen tiedon muokkaamiseen tarvittavia työkaluja, joilla me saadaan sitten noihin rekistereihin sitä laadullisempaa tavaraa aikaiseksi. Tai ei mulla tähän niin kuin enempää nyt sitten ole. Kun avohilmot nyt sitten siirtyvät tänne päivittäin, ja jos vahingossa mukaan tuleekin tietoja, jotka pitäisi saada sieltä pois, tai jos tiedoista puuttuu jotakin tai menee keskeneräisenä, niin miten sitten tapahtuu ja mitä tehdään? Joo, tuossa puhuinkin noista tiedon tarkastuksista, niin ainakin niin kuin, puuttuvia tietoja meidän järjestelmään. Sieltä tulee raporttia päivittäin, että se kertoo niistä sitten, että jos siellä jotain tietoja puuttuu. Sitten toinen kysymys kuuluu, että koska hinnoittelu ja kustannusten keruu tapahtuu eri järjestelmässä, niin päivittäin lähtevään aineistoon ei saada mukaan kustannustietoja. Millä aikataululla näitä halutaan saada? Kerran vuodessa vai miten? Tässäpä mielenkiintoinen kysymys, että ainakin nyt tarvitaan kerran vuodessa, mutta tässä täytyy meidän pohtia, kun semmoinen JHS, ehkä olette kuulleet julkisen hallinnon suosituksia, ja jatkossahan tullaan joka tapauksessa kerran kuukaudessa tuottajat joutuvat toimittamaan Valtionkonttoriin tietyillä palveluluokituksilla kustannustietoa. Ja täytyy katsoa sitten, että missä määrin se tieto on riittävä vai joudutaanko kenties jotenkin Hilmon kautta täydentämään tätä rivitason tiedoilla. Että nämä varmaan sitten liittyy jo 20 tietosisältöön. Että nyt puhutaan vielä 19 tietosisällöstä ja ei välttämättä ihan kerran tai joka päivä tarvitse toimittaa sitä rivitason kustannustietoa. Eeva Ketola täältä, sote-tietopohja. Mä haluaisin jatkaa tuohon Pirjoon ja sanoa, että kun meillä alkaa nyt se toiseisen tiedonkäytön laki, toivottavasti menee läpi tässä jossakin kohtaa maaliskuussa, niin meillä syntyy oikeus kerätä tietoja myös muista toimijoista. Niin Valtionkonttorin tieto on juuri sitä, mistä Pirjo tuossa mainitsi, eli tätä talousdataa. Ja kyllä kaikissa niissä on sellainen tavoitetila, että se olisi rullaavaa tietoa, mutta ennen kuin me siellä asti ollaan, niin kyllä me ollaan pitkälti 2020 jälkeen. Tärkeää on, että sitä tietoa saadaan ja teillä on sitten maakunnissa ja palveluntuottajilla omat tiedot hallussa ja voidaan yhdistää niitä erilaisiin luokittelijoihin. Jos ei ole kysymyksiä vielä sellaista tarkennan ja haluaisin korostaa, että kun tietoja tarkistetaan jälkeenpäin ja täydennetään, on tärkeää, että niissä on se niin sanottu hoitojaksotunniste, joka on siis ollut Hilmon puolella käytössä, joka yksilöi siis rivin, tämä niin sanottu HJNO. Tunnus. Ja sitten taas avohilman puolella on tämä seurantatietojen tunnus ja se on aivan keskeinen sitten, kun joudutaan rivitason tietoa täydentämään tai korjaamaan. Mä Riku lisäksi tätä avohilmaprosessisarja, sen takia tämä on tähän laitettu vähän, voi katsoa, että ei oikein nääkään varmaan mitenkään kaukaa kuin ihan läheltä vaan, mutta mikä tässä idea on, että teille päin, että avohilmaprosessi, että siinä
että siinä palataan tuossa ETL-prosessissa, esimerkiksi käytetään koodistopalveluja, olemassa olevia luokitukset, aina tietoja päivitetään vielä sitä koodistopalvelusta, niin kaikki olemassa olevat koodistot, onko ne sillä tavalla, että ne aina otetaan meidän tietovarastoon mukaan. Ja tällä hetkellä avohilmosta on rekisteripohjaisesta datasta otettu raportti, esimerkiksi rokotusrekisteri ja pikaraportti, ja sitten meillä on tietovarasto, mistä niistä kuutiot ja muut raportit, esimerkiksi hoitoon pääsy. Ja tämähän on nyt auttanut sen, että meillä on TOPI-muutoksia, on ollut, tuli yksityisiä palvelutuottajia tuottamaan sen julkisen terveyskeskustoiminnan, niin se TOPI-koodi on muuttunut ja sitten se lakkaa se vanha julkinen TOPI-koodi, niin sitten se näkyy tuolla, se tulee rekisteripohjaisena datana, näkyy kaikki ne vanhatkin TOPI-koodit, mutta tuossa tietovarastossa esimerkiksi hoitoon pääsystä meillä on siksi ollut puuttuvia niin sanottuja tietoja, just ulkoistettuja terveyskeskusten vuoksi, missä ei ole muutettu niitä kaikkia, niitä yksityisen palveluntuottajan topikoodia jokaiseen toimipaikkaan siellä terveyskeskuksessa. Esimerkiksi kaikki erikoissairaanhoidon läheteliikenne ja sitten kaikki ne sote-oirikytkennät, mitä se on. Mutta se on aika valtava työ, mutta tätä keskustella, että miten tämä tulisi niin kuin helpommaksi. Tämä on meillä aika suuri probleema ollut monenkin organisaation kanssa, mutta tämä myös kummassakin päässä sekä asiakkaille ja meille. Mutta toi on tuo prosessi vaan kuvattu, että monivaiheinen prosessi myös täällä päässä. Lynkin kautta on tullut kommentti, että Hilmo-oppaaseen voisi lisätä ehdottomasti sitten tiedot pakollisista kentistä sen tiedon sisään ajamisen näkökulmasta. Ja sitten on tullut kysymys, että onko mahdollista tuottaa aina koko aineisto vuoden alusta? Joo, Hilmon puolellahan on tosiaan ollut käytössä tällaiset kentät kuin pakollinen, ehdollisesti pakollinen ja suositeltava. Me pyritään kyllä siihen, että ne kentät olisi aina joko pakollisia tai ehdollisesti pakollisia ja mahdollisimman vähän mitään tällaisia vapaaehtoisia kenttiä, mutta niille vapaaehtoisillekin kentille on omat perustellut syynsä ollut välillä ja niitä on jouduttu käyttämään ja varmaan jatkossakin joudutaan, mutta lähtökohtaisesti kuitenkin kaikki on pakollista tai sitten tällä ehdollisesti pakollisuudella määritellään sitten se, että mitkä on ne tilanteet, joissa on pakko jotain tietoja toimittaa. Esimerkkinä nyt vaikkapa sydänpotilaan euroskorepisteet tai sitten tiettyjä lapsia koskevat tiedot perusterveydenhuollosta ja niin edelleen. Eli pyrimme toki nämä pakollisuusasiat esittämään sitten kyllä aikanaan, kun tämä tietosisältö julkistetaan mahdollisimman selkeästi. Ja se oli se toinen kysymys. Kysymys kuului, että onko mahdollista tuottaa aina koko aineisto vuoden alusta? Joo. Hilmossahan on tähän asti ollut tämä pakollinen tietojen lähettämispäivämäärä helmikuun viimeinen päivä. Eli se on ollut nyt pari vuotta voimassa. Tätä ennenhän se oli maaliskuun viimeinen päivä, mutta nyt me ollaan pidetty se siinä helmikuun viimeisessä päivässä. Ja toistaiseksi nämä Hilmon koko vuoden tiedot on siis pitänyt toimittaa siihen mennessä. Tämä kuukausittainen tiedon keruu otettiin käyttöön reilu vuosi sitten ja se on siis vapaaehtoista. Me ajateltiin, että se on niin iso uudistus, että sitä ei voi kertaheitolla rysäyttää läpi. Ja tämän vuoksi nyt se on siis vapaaehtoista edelleen. Ja tilannehan on se, että hilmotietoja pystytään vastaanottamaan jatkuvasti. Mutta me toivotaan, että se tietojen lähettämistiheys olisi kerran kuukaudessa. Ja syynä on ihan nämä hoitojaksot, jotka saattaa kestää pitkäänkin, keskimäärinhän ne on jotain vajaa 4 päivää, ja tällöinhän se ei ole niin mielekästä kuin käyntien tapauksessa, että niitä tietoja lähetettäisiin jatkuvasti. Toinen vaihtoehto tietysti olisi, että meille niin kuin lähetettäisiin aina tiedot vuorokaudessa silloin, kun hoitojakso on päättynyt, että tämä on sellainen vaihtoehto, jota ollaan mietitty ja josta mielellään keskustellaan. Mutta nyt siis nimenomaan hoitojaksojen vuoksi, niin meillä on tämä toivomus siitä, että tiedot tulisi kerran kuukaudessa.
Ja se, että tätä tiedonkeruuta on nyt pyritty tihentämään myös Hilmon osalta, niin syynä on tietysti ensinnäkin se, että me voitaisiin silloin raportoida paljon ajantasaisemmin näitä tietoja. Sitä on toivottu meiltä paljon. Ja toinen syy on se, että se mahdollistaisi myös näiden tietojen laadun tarkistuksen ihan toisella tapaa. Ja virheisiin ja puutteisiin päästäisiin paljon aiemmin käsiksi ja niitä voitaisiin toivottavasti paljon tehokkaammin korjata silloin. Eli kaksi tällaista aivan keskeistä syytä. Eli nyt meillähän on se tilanne, että osa toimittaa meille jo tietoja kerran kuukaudessa, ja tämä tuottajien joukko, joka lähettää meille tietoja kerran kuukaudessa, on jatkuvasti kasvanut, ja me toivotaan tietysti, että tämä hyvä trendi jatkuisi edelleen. Sen sijaan nämä perusterveydenhuollon tiedot on siis tulleet aina kerran vuorokaudessa, ja se olisi hienoa, että me pystyttäisiin laajentamaan tätä käyntien tiedonkeruuta tällä tavoin myös sitten erikoissairaanhoidon avohoitoon ja yksityiselle sektorille. Et se varmasti palvelisi meitä kaikkia, jos me saataisiin tätä tiedonkeruuta ajantasaistettua ja saataisiin tänne mahdollisimman tiheästi. Mutta Hilmossa edelleen siis tämä ihan pakollisuus on se kerran vuodessa koko edellisen vuoden aineistolle. Vielä on tullut tällainen kommentti ja kysymys, että kustannustietojen ja vastaavien avohilmo- ja hilmotiedonkeruuseen liittyvien uusien tietojen osalta toivottaisiin kokonaisarkkitehtuurin hahmotusta käsittäen sekä terminologiset käsitteet, tietomallit, kannan hyödyntäminen enenevässä määrin ja jopa hilmotiedonkeruut korvaavana ja niin edelleen. Osattaisiko avata tästä asiasta vielä? Jos varmaan Rikulle. Rikulle. Joo. Meillä on THN noita kokonaisarkkitehtuurikuvauksia. Meillä on oikeastaan avoimestikin katsottavissa ja niitä jatkuvasti tehdään ja on todennäköisesti tarkoitusta. Nyt meillä on tietohallintomuutos ollut tässä vuoden vaihteessa. Me ollaan saatu ehkä vähän lisääkin työntekijöitä niin sanotusti tuohon kokonaisarkkitehtuurikuvauksiin ja me pyritään nyt sitten niitä vastaisuudessakin kuvaamaan huomattavasti enemmän ja avataan niitä ihan kaikille nähtäväksi kyllä sitten. Me jatkan vielä tuohon Rikun viestiin, niin tämähän on iso asia, tämä kokonaisarkkitehtuuriasia, joka tulee koko valtakunnan osalta. Ja tässä on ministeriön johdolla tehdään tämmöistä valtakunnallista kokonaisarkkitehtuurikuvausta, missä THL ja kaikki muutkin viranomaistahot on mukana. Ja ne tullaan kuvaamaan. Ja tämä liittyy pitkälti siihen toissijaisen tiedonkäytön lakiin edelleenkin, että tieto tulee liikkumaan paremmin. Ja on ihan totta, että ne tarvitaan ne määritelmät tarkasti. Mutta se ei ole vielä valmiina, on tulossa tämän kevään aikana, että jos se vähänkään se tieto helpottaa teitä. Niin tästä tosiaan, kun puhutaan kannasta niitä tietoja, niin kun tuli äsken se kysymys, niin me ollaan parhaillaan tekemässä myös Hilmojen osalta sitä harmonisointia kantarakenteiden kanssa. Me koko ajan, nyt tämäkin tieto sieltä on ollut verrattuna, että mitä vastaavia tietoja löytyy sieltä kantatiedoista. Että nythän meillä on ollut ongelma, että kannasta puuttuu niin sanottuja hallinnollisia tietoja ja muutakin sellaista, jotka on tällainen niin meidän kustannusseurantaa ja muuhun sote-seuranta on tärkeää ottaa tiedot Hilmosta, niin nyt niitä pikkuhiljaa niitä tietoja tullaan myös lisäämään siihen kantatietoihin, että mukaan niihin mutta se on niin kuin se työ on koko ajan meillä menossa eteenpäin. Joo, jos ei ole enempää kysymyksiä, niin kiitän. Tästä varmaan muut jatkaa sitten taas. Kiitos. Rikku. Meillä oli sillä tavalla aikataulutettu, että 14:00 on tuolla kahvia oven ulkopuolella. Me ollaan vähän omaa suunniteltua aikataulua edellä, ja kahvia ei ole vielä nyt puolen aikaan tuonne tullut. Joten jos mahdollista, niin jos Jutta jatkat siitä käyntisyistä, ja katsotaan vaikka sitä jonkin verran, ja otetaan kysymykset ja kommentit vaikka sitten kahvin jälkeen, jos sopii sillä tavalla.
Joo, eli mennään käyntisyihin ja diagnooseihin ja toimenpiteisiin. Nämähän on hyvin keskeisiä tietoja Hilmoissa ja niitä on kerätty pitkään. Ja tiettyjä täsmennyksiä on tehty tässä vuosien aikana. Nämä diagnoosit ja käyntisyyt, siis tässähän liikkuu nyt vähän eri termejä ja niillä on vähän eri merkitys. Avohilmossa on perinteisesti käytetty tätä käyntisyy-termiä, kun taas sitten Hilmon puolella on puhuttu diagnoosista ja se on vielä eritelty päädiagnoosiin ja sivudiagnoosiin. Päädiagnoosihan on se syy, jonka vuoksi potilas tulee ensisijaisesti hoitoon tai tutkimuksiin. Ja sivudiagnoosit ovat muita sen käynnin tai hoitojakson kannalta relevantteja diagnooseja. Ja meillähän on käytössä kaksi eri luokitusta näiden diagnoosien tai käyntisyyden erittelyyn. Meillä on ICD-luokitus, josta on siis käytössä tämä 10-versio tällä hetkellä, ja sitten on ICPC, josta on siis tämä 2-versio. Ja ICD-10 on perinteisesti käytetty erikoissairaanhoidossa ja perusterveydenhuollossa on ollut käytössä molemmat. Perusterveydenhuollossa on se tilanne, että lääkärit ovat pääsääntöisesti käyttäneet ICD-10 ja hoitajat enimmäkseen ICPC-2. Mutta poikkeuksia on ja ainakin näiden avohilmotietojen perusteella näyttää siltä, että noin 10% niistä lääkärikäynneistä, joissa on tällainen käyntisyykirjaus, niissä lääkärit ovat käyttäneet ICPC-2 ja sitten taas hoitajien kirjauksissa näkyy noin 10% ICD-10. Eli tämmöistä pientä vaihtelua on siellä. Ja nyt jatkossa edelleen käytetään näitä luokituksia. Ja tämä erittely päädiagnoosi, sivudiagnoosi säilyy edelleen. Ja nyt kun meidän tautiluokitus, siis nimenomaan tämä ICD-10-luokitus, tuntee vielä tällaiset käsitteet kuin ulkoinen syy ja tapaturmatyyppi, niistä pitää kerätä tietoja edelleen. Ja nämä ulkoinen syy ja tapaturmatyyppi ovat tällaisia diagnoosia, täydentäviä tietoja. Niitä käytetään erityisesti vammojen kirjaamisessa. Ja ne ovat siis ihan tämän ICD-10-luokituksen koodeja, tiettyjä koodeja. Eli ulkoinen syy ilmaistaan tämän ICD-10-luokituksen koodein, jotka alkavat V-llä tai Y-llä. Tämä tapaturmatyyppi on myös sellainen, joka tarkentaa vammaa ja siinä käytetään myös tämän ICD-10-luokituksen tiettyjä koodeja. Jos muistan oikein, ne oli Y94 ja Y96, ne ovat sitten oppaassa ihan tarkasti. Eli ne ovat tämmöisiä diagnoosien lisätietoja. Me otettiin viime vuonna käyttöön tämä pitkäaikaisdiagnoosin käsite. Se on määritelty jo jonkin aikaa sitten näissä kantarakenteissa, eli siitä löytyy lisätietoja muun muassa rakenteisen kirjaamisen oppaassa. Eli se ei sinänsä ole uusi käsitys, ja käsitykseni on, että tämä on ollut pitkään monissa tietojärjestelmissäkin käytössä. Eli sinänsä ei pitäisi olla mikään kovin uusi asia. Ja tämä pitkäaikaisdiagnoosi siis on sellainen diagnoosi, joka on potilaalla pysyvästi ja se määritellään ilmoitetaan tämän ICD-10-tautiluokituksen mukaisesti. Nyt tietysti kun tämä meidän ICD-10-luokitus tuntee nämä ulkoisen syyn ja tapaturmatyypin koodit, niin nämäkin on liitettävä sitten tälle pitkäaikaisdiagnoosille. Jos esimerkiksi vamma on aiheuttanut pitkäaikaissaurauden, niin tällöin tietysti tällä ulkoisella syyllä ja tapaturmatyypillä niin on myös
merkitystä ja ne tulisi ilmoittaa. Ja sitten on tämä pitkäaikaisdiagnoosin alkuhetki ja loppuhetki, jotka ilmoitetaan siis aikaleimoin ja käsitykseni nämäkin on valtaosin tietojärjestelmissä olemassa. Eli näihin ei periaatteessa ole siis nyt tulossa mitään muutoksia. Tästä on käyty keskusteluja, mikä voidaanko tällaista pää- ja sivudiagnoosin käsitettä käyttää perusterveydenhuollossa. Siellähän on ollut sellainen suositus, että ensimmäiseksi kirjattaisiin se käynnin ensisijainen syy, eli tavallaan tällaista järjestystä käytettäisiin, että kyllä se ajattelutapa tietyllä tavalla on ollut myös perusterveydenhuollossakin, että otettaisiin huomioon diagnoosin ensisijaisuus siis. No sitten on vielä tämä haittavaikutus. Tämä on sellainen asia, joka periaatteessa voitaisiin ihan hyvin ilmaista pää- tai sivudiagnoosina. Tässä on sellainen historiallinen tausta, että aikanaan kun pyrittiin parantamaan haittavaikutusten tai haittatapahtumien, kumpaa termiä tässä halutaankaan käyttää, niin haluttiin siis aikanaan parantaa haittavaikutusten kirjaamista, niin näille haittavaikutuksille nostettiin hilmoon ihan oma kenttänsä. Ja siinä otettiin ensin käyttöön tällainen haittavaikutusluokitus. Se oli jossain vaiheessa vähän monimutkaisempi, mutta nyt meillä on siinä vain 3 luokkaa, jolla ilmaistaan, että missä vaiheessa tämä haittavaikutus tapahtui. Eli onko kyse nyt havaitusta, nyt kyseisen hoitojakson tai käynnin aikana havaitusta haittavaikutuksesta vai aiemmin havaitusta haittavaikutuksesta. Ja sitten tietysti se tieto, jos ei ollut lainkaan haittavaikutusta, niin se merkitään 0. Sitten ilmoitetaan tämän tautiluokitus ICD-10 mukaisesti se haittavaikutuksen syy ja seuraus. Ja tämä syy on siis tällainen Y-koodi, joka voi olla esimerkiksi vaikkapa, että se oli pistovamma esimerkiksi leikkauksen aikana ja sitten kerrotaan tuon toisen koodin avulla, että mitä siitä seurasi. Ja sitten on vielä nämä haittavaikutuksesta aiheutunut toimenpide ja haittavaikutuksesta aiheutuneen toimenpideen lisäkoodi. Tämä lisäkoodi ilmaisee esimerkiksi sen, että ilmaisee esimerkiksi puoleisuutta tai kiireellisyyttä, eli ihan meidän toimenpideluokituksen mukaisesti. Tässä oikeastaan suoraan jatkena saman tien tästä toimenpideluokituksesta. Eli HIMOissahan on käytetty tätä meidän kansallista toimenpideluokitusta, jonka virallinen nimi on tämä THL-toimenpideluokitus. Sen takia tämä THL tässä edessä, että se ei ole enää täysin sama kuin tämä pohjoismainen toimenpideluokitus, vaan sitä päivitetään täällä THL:ssä tarpeen mukaan. Eli siinä on tapahtunut ja jatkuvasti tapahtuu eriytymistä näihin pohjoismaisiin toimenpideluokituksiin. No tämä perusterveydenhuollon, niin, ja siis toimenpiteitä voi ilmoittaa vain kuinka paljon. Erittäin tärkeää on ilmoittaa toimenpiteen puoleisuus. Tämä on sellainen kohta, jota pitäisi parantaa, että puoleisuustietoja ei ilmoiteta riittävästi. Ja se puoleisuustieto on erittäin tärkeä siinä vaiheessa, kun esimerkiksi arvioidaan, että onko leikkaus uusinta leikkaus vai ei. Ja sitä ei usein pystytä tekemään, jos ei tiedetä, kummalle puolelle se aiempi leikkaus tehtiin. Tämä on yksi aivan keskeinen syy. Ja näitä uusinta leikkaustietoja voisi hyvin käyttää esimerkiksi hoidon laadun arvioimisessa. Tuottajat itse voisivat käyttää niitä. Niitä voitaisiin kansallisella tasolla käyttää, mutta juuri tämä puoleisuustietojen puuttuminen hankaloittaa tällaisen indikaattorin muodostamista. Ja sitten vielä se, että se toimenpide kirjataan vain silloin, kun se tehdään, eli vain ja ainoastaan silloin. Eli ei esimerkiksi, jos potilas siirretään toimenpiteen jälkeen jonnekin jatkohoitoon, niin siellä sitä ei enää saa kirjata. Et jos näin tehdään, niin meillä vaikeutuu tämä toimenpidemäärien laskeminen, että me saadaan silloin tuplasti tai useita kertoja ihan niin kuin väärä määrä toimenpiteitä. Ja tämmöistä ilmeisesti jonkun verran tapahtuu. Eli
kirjataan se toimenpide vain ja ainoastaan silloin, kun se tehdään. Sitten tämä SPAT, sehän on oikeastaan jo poistunut tästä avohoidon tiedonkeruusta, mutta THL pystyy edelleen vastaanottamaan kyllä näitä SPAT-tietoja. Eli nämä SPAT-koodit on liitetty osaksi tätä THL-toimenpideluokitusta, haettu, muodostettu sinne omat tällaiset koodit, joita voidaan käyttää perusterveydenhuollossa. Ja näiden SPAT-koodien käyttö on tästä syystä siis tarpeetonta. Eli tämä on ollut ihan hieno tällainen harmonisointitoimenpide, koska tällä tavoin me voidaan käyttää vain tällaista yhtä toimenpideluokitusta. No sitten täällä on erilliset kentät vielä toimenpiteen lisäkoodille ja toimenpiteen aloitus- ja lopetusajoille. Tämä lisäkoodi siis ilmaisee, kytketään siis siihen varsinaiseen toimenpiteeseen, johon se kuuluu. Eli jos esimerkiksi saman leikkaussalisession aikana tehdään useita toimenpiteitä, niin silloin on tärkeää, että se mahdollinen lisäkoodi kohdistetaan sitten siihen oikeaan toimenpiteeseen. Ja nämä aikaleimat siis koskevat erityisesti leikkaussalissa tehtyjä toimenpiteitä, mutta niitä toivotaan muistakin toimenpiteistä. Mutta käsityksemme on, että näitä aikaleimoja ei välttämättä aina pysty erittelemään aloitus- ja lopetusaikaan, kun on kyse esimerkiksi polikliinisistä toimenpiteistä tai vuodeosastolla, siis ihan tämmöisistä osastopientoimenpiteistä. Ja silloin ilmoitetaan vain yksi aikaleima, jos aloitus- ja lopetusaikaa ei pystytä erittelemään. Vielä mainitsin sen verran, menen takaisin näihin diagnoosi näihin meidän tautiluokituksiin ICD-10 ja ICPC-2. Eli nythän tähän asti HILMO on vastaanottanut ainoastaan ICD-10-luokituksen mukaisia koodeja, eikä lainkaan ICPC-2. Ja tästä on tullut meille paljon yhteydenottoja. Muun muassa on kysytty sitä, mitä kirjataan sellaiselle käynnille, jossa esimerkiksi tehdään käynti, joka on erityistyöntekijälle, vaikkapa hoitajalle, eikä lääkärin aiempaa ICD-10-koodia ole käytössä. Tällaisia voi esimerkiksi olla päivystyksessä. Ja tämä on tietysti ymmärrettävää, että tällaisessa tilanteessa voi olla hankalaa määrittää sitten tämän ICD-10-luokituksen mukaisesti käyntisyytä. Ja tästä on nyt käyty paljon keskustelua, että mitä tällaisissa tilanteissa tehdään. Ja ilmeisesti joissakin sairaaloissa kirjataan tällaisissa tilanteissa ICPC-2-koodilla käynnin syy, ja joissakin sairaaloissa käytetään ICD-10-luokituksen tällaisia jotakin epämääräistä oiretta ilmaisevaa koodia, esimerkiksi Z-koodia. Ja tämä on sellainen asia, jossa meidän täytyy joku yhteinen käytäntö varmastikin nyt löytää, ja yksi ratkaisu se oli se, että erikoissairaanhoidossa sallittaisiin myös tämä ICPC-2-käyttö näissä tilanteissa, mutta se olisi silloin todellakin vain näissä tilanteissa, joissa lääkäri ei tee diagnoosia tai muuta aiempaa ICD-10-diagnoosia ei ole käytettävissä. Tämä ICPC-2 tulee ilmeisesti käyttöön tai on jo käytössä ensihoidossa, jossa on tietysti luontevaa, että ICPC-2 käytetään, koska sen ensihoidon luonteen vuoksi on hankalampi tehdä tällaisia tarkempia diagnooseja ICD-10-luokituksen mukaisesti. Mutta tätäkin ohjeistamme siis tarkemmin, että miten tässä erikoissairaanhoidon osalta menetellään. Täytyy sanoa, että se on haasteellista, jos käytetään eri tautiluokituksia, että sen takia emme ole kovin halukkaita lisäämään tämän, tai ainakaan niin kuin emme halua vaikuttaa siihen, että sekaisin käytettäisiin eri luokituksia, että täytyisi olla selkeät säännöt, että missä tilanteissa käytetään
ICD-10 ja missä ICPC-2. Tämä vaikeuttaa huomattavasti näiden tietojen käyttöä, jos yhdelle ja samalle asialle on eri luokituksia. Tilastojen muodostaminen vaikeutuu, indikaattoreiden muodostaminen vaikeutuu ja monet muut tilanteet, joissa näitä diagnoosi- ja käyntisyytietoja käytetään, niin se on hyvin hankala, jos meillä on sellainen sekava tilanne. Sitten tässä jatketaan tämän toimenpiteen. Olisiko nyt tässä vaiheessa kysymyksiä? Sen verran vaan lisätä noista käyntisyistä. Näistä tulee edellinen dia, niin perusterveydenhuollon tasolle tulee aika paljon muutoksia nykyään niin sanottu avohilmon tiedonkeruuseen. Kun meillä on tuo ulkoinen syy- ja tapaturmatyyppi, meillä on erillä tavalla kerätty terveyshilmossa aiemmin, että jos meidän tapaturmapotilas tulee ja hänellä on jotain useampi diagnoosi antamaan niistä tapaturmista, niin jokaiseen siihen diagnoosiin pitää kytkeä tuo ulkoinen syy ja se tapaturmatyyppi. Me tehdään uusi tietorakennekuvaus siihen, että se tulee niin kuin muutos tästä. Ja toinen, mikä on pitkäaikaisdiagnoosi, mä en tiedä, pystytäänkö te toimittamaan pitkäaikaisdiagnoosia perusterveydenhuollon tasolta. Apotista kysyttiin, niin siellä ainakin pystyttiin vielä toimittamaan tulevaisuudessa, mutta pystyykö tällä hetkellä toimittamaan sen pitkäaikaisdiagnoosin tiedon sieltä perusterveydenhuollosta. Ja toinen on tuo haittavaikutus, sitä ei ole kerätty perusterveydenhuollosta vielä, koska mehän käytetään myös, meillä osa isoista kaupungista käyttää ICPC-2-luokitusta, niin ICPC-2 on ollut pari koodia olemassa myös tähän haittavaikutukseen, että tämä on semmoinen meidän haaste, miten näitä saadaan sitten sieltä, koska haittavaikutus on se omanlaisensa probleema siihen. Ja sitten vielä tuosta toimenpidekoodista, että meillä oli 2018 lähtien on käytetty toimenpideluokitusta SPAT-koodin tilalta, mutta tosiaan otetaan vielä vastaan, mutta siihen pitää muistaa, että me toimenpideluokitukseen tuotiin uusia niitä lakisääteisesti seurattavia toimenpidekoodia, niitä ei tuotu enää SPAT-koodia, että SPAT-koodia enää ei päivitetä, vaikka pystytään ottamaan ne vastaan ja mäppää niitä siihen tuon toimenpideluokitukseen, mutta esimerkiksi joku terveystarkastusta pois jäänti, mitä seurataan, niin ei tuotu tuonne ollenkaan tuonne SPAT-luokitukseen. Sen verran tästä. Lynkissä on täällä muutama kysymys ja ehkä nyt tuosta Kaisan jälkeen jatkan ensinnäkin tästä juurikin 2018 toimenpidekoodiston muutoksista, jolloin sinne tuotiin uutena koodina esimerkiksi muistitutkimus, näön tutkimus, kuulolaitteen tarkastus, huolto ja käytön ohjaus ja niin edelleen. Kysymys kuuluu, että onko tarkoitus kirjata näitä myös erikoissairaanhoidossa? Henkilöstö vastustaa. Ja sitten tähän jatkona vielä, että polikliinisille ja osastoilla tehtäville toimenpiteille ei saada luotettavaa aikaleimaa ainakaan Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin Operonilta. Joo, tosiaan jos ei sitä aikaleimaa saa juuri esimerkiksi tämmöisistä osastotoimenpiteistä tai polikliinisistä toimenpiteistä, niin ainakin olisi tärkeää, että on päivämäärä. Et se varmaankin olettaisin, että pystytään kuitenkin tänne lähettämään. Mutta jos saa tarkan aikaleiman, aina parempi. Ja erityisen tärkeää nämä aloitus- ja lopetusajat on tietysti näistä leikkaussalitoimenpiteistä, joista ne käsittääkseni kyllä kaiketi leikkaussalijärjestelmissä onkin. Siellä oli se toinen kysymys, koski näitä. Eli kun sinne oli tullut sinne toimenpideluokitukseen nyt niitä uusia koodeja sieltä SPATista. Aivan, joo. Siis nyt varmaankin siis näissä nähän on nyt siis koskee erikoissairaanhoitoa, että pitääkö siellä nämä tietyt toimenpidekoodit olla, niin kyllä siis lähtökohtaisesti jos tehdään jokin toimenpide ja se voidaan ilmaista toimenpidekoodilla, niin lähtökohtaisesti se pitäisi kyllä kirjata ja tieto siitä sitten lähettää ilmoihin. Että tämä on se periaate. Et nyt jos siellä on tämmöisiä, sanotaanko
pientoimenpiteitä, esimerkiksi joku EKG voi olla toinen tämmöinen hyvä esimerkki, onko mielekästä ilmoittaa tämmöisiä, niin nämä on tietysti sitten, pitää jotenkin miettiä, että kirjataanko nämä nyt esimerkiksi sinne sairaaloiden omiin tietojärjestelmiinkin sitten tämmöiset toimenpiteet aina, tai joku IV-kanyylin laitto, en tiedä, onko nämäkään aina sinne sitten kirjattuna. Että lähtökohtaisesti tietysti se, että jos niitä kirjataan, niin ne pitäisi aina sitten tulla myös hilmoihin. Mutta tämä on varmaan semmoinen kohta, missä pitää ehkä sitten pohtia jatkossa, että mitä tehdään. Niin se toimenpideluokituksessa on pelkästään, niin kuin, se on jaoteltu, siellä on pantu semmoinen yksi saraki, missä lukee, että A kautta PTH, joka tarkoittaa niin perusterveydenhuollon käyttöä, mutta niitä tosiaan toimenpidekoodia voidaan käyttää myös erikoissairaanhoidossa, paitsi siellä on semmoinen O-ryhmä, joka on terveyteen vaikuttavat tekijät. Ne on niitä perusterveydenhuollon tärkeitä koodia, joista katsotaan niitä lainseurantaa monissa terveystarkastuksissa. Ja lisäksi semmoinen IH-ryhmä, joka on perustason mielenterveys- ja päihdetoimenpidekoodit, niin niitä käytetään myös pelkästään perusterveydenhuollosta, mutta mutta kaikkea muuta käytetään sekä että. Ja ne käytiin läpi kaikki silloin erikoisalan näitä ammattilaisten kanssa nämä kaikki koodit, että ne on hyväksynyt esimerkiksi nämä, mistä te äsken oli puhetta, ne koodit sinne myös erikoissairaanhoidon käytettäväksi. Sitten ne oli tullut pitkäaikaisdiagnooseista kommentteja, kysymyksiä. Ensinnäkin Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiiristä sanottiin, että heidän operonissaan ei ole pitkäaikaisdiagnoosille tietokenttiä. Ja sitten toinen aiheeseen liittyvä kysymys kuuluu, että pitkäaikaisdiagnoosin kirjaaminen vaatii tarkempaa määrittelyä. Hoitajien pitkäaikaisdiagnoosien kirjaaminen, miten se tehdään? No tietysti en osaa ottaa oikein kantaa tuohon, että jos tietojärjestelmästä ei löydy tällainen tieto, että käsitykseni on, että näitä kyllä on useissa järjestelmissä, kun aikanaan selvittimme tätä, että voimmeko ottaa tämän pitkäaikaisdiagnoosikentän käyttöön, niin kuitenkin aika monista paikoista kuulimme, että tällainen järjestely on. Ja itse näkisin kyllä, että se varmasti helpottaa kyllä kirjaamista, jos sellainen on käytössä, koska tällaiset, kun ne tavallaan tällaiset tiedot siellä taustalla järjestelmissä ovat, niin silloinhan niitä voidaan poimia sitten sen varsinaisen hoitojakson tai käynnin tällaisiksi niin sanotuiksi tapahtumadiagnooseiksi. Eli pää- tai sivudiagnoosiksi. Eli uskoisin, että se päädiagnoosin käsitteen käyttö tietojärjestelmissä voisi olla ihan hyvä apu tietojen kirjaamiseen. Jos sitten sitä ei ole järjestelmissä, niin sitten se päädiagnoosi olisi hyvä kirjata sivudiagnoosiksi. Silloin se, jos ei se ole se varsinainen hoitojakson tai käynnin niin kuin ensisijainen syy, niin silloin se tulee laittaa sivudiagnoosiksi. Niin se tieto saadaan silloin sitä kautta. No sitten oli nämä hoitajien pitkäaikaisdiagnoosit. Ensinnäkin siis meillähän kyllä tämä tautiluokitus ohjeistaa, ja tämä yleinen ohjeistus on sellainen, että vain lääkäri saa tehdä taudin määrityksen. Eli käytännössä näkisin, että tällaista hoitajan niin kuin tekemää pitkäaikaisdiagnoosia ei oikeastaan voi olla. Että kyllä siellä se pitkäaikaisdiagnoosi pitää olla lääkärin tekemä. Että ei se oikein mielestäni voi olla mahdollista, että siellä olisi niin kuin hoitajan tekemä pitkäaikaisdiagnoosi. Yleensä ne on pysyväisiä.
Tässä tullaan nyt vielä siihen yhteen kysymykseen, kun kysyttiin, että mikä on se määritelmä. Eli pitkäaikaisdiagnoosi on siis tällainen, potilaalla on pysyväksi katsottava sairaus, joka on hänellä jatkuvasti. Eli se voi olla diabetes tai joku muu tällainen hänellä pitkäaikaisesti oleva sairaus, jonka vuoksi hän toisinaan käy hoidossa, se on välillä hoidon ensisijainen syy, mutta ei välttämättä aina. Ja tälle löytyy kyllä ihan hyvä määritelmä rakenteisen kirjaamisen oppaasta, että siellä se on mielestäni varsin selkeästi kyllä ilmaistu. Kuten Jutta sanoikin, samoin oli Lynkissä tullut kommentti siitä, että pitkäaikaisdiagnoosien kirjaamisen tueksi on hyvää mallia tiedonhallintapalvelun toiminnallisessa määrittelyissä. Sitten täällä oli tullut vielä tällainen esimerkki, tapaus ja kysymys sen kirjaamisesta. Eli jos potilas on sairaalassa hoidossa vaikka sydänvaivojen vuoksi, hän putoaa sängystä ja saa lonkkamurtuman, haittavaikutus kirjataan, toimenpiteenä leikkaus. Leikkauksessa tapahtuu kontaminaatio, potilas saa haavainfektion, kaikki samalla hoitojaksolla. Miten kirjataan sivudiagnoosi, tapaturmatyyppi, ulkoinen syy, haittavaikutusdiagnoosi ja niin edelleen? Joo, nämä on juuri niitä haasteellisia diagnooseja, joissa tosiaan lääkärin täytyy määrittää sitten se, että mikä nyt oli se päädiagnoosi ja mikä sivudiagnoosi. Ja tämä on nyt myös hyvä esimerkki siitä, jossa olisi paljon apua siitä, että hoitojaksolle olisi tämä aiemmin mainittu tulodiagnoosi. Ja tällöin me pystyttäisiin paljon paremmin niin kuin erittelemään juuri näitä diagnooseja. Että jos potilas tulee esimerkiksi rintakivun takia vuodeosastolle ja sitten sen hoitojakson aikana tapahtuu kaikenlaista, niin silloin meillä kuitenkin tulodiagnoosina on sitten tämä rintakipu tai sydäninfarkti, ja sitten me voidaan siinä vaiheessa, kun potilas pääsee sairaalasta, laittaa sitten miettiä se diagnoosien järjestys uudestaan. Eli tämä on oikeastaan kiva, että tämä esimerkki tuli, koska tämä on yksi syy, miksi me haluttaisiin tämmöinen tulodiagnoosi tai tulosyy oikeastaan ottaa käyttöön. Ainahan ei välttämättä ole vielä diagnoosia, kun potilaat saapuu, että sen takia olisi ehkä parempi puhua tulosyystä kuin tulodiagnoosista. Ja sitten vasta loppuvaiheessa on diagnoosit. Voidaan ottaa yksi kysymys ja sitten siirrytään kahville. Marko Eettis, mä oon tuossa suun terveydenhuollon projektissa, Suhat-hankkeessa. Eli me ollaan jossain yhteyksissä havaittu, että tuonne suun terveydenhuollon toimenpidekoodien, tavallaan se on 5 merkkiä pitkä, niin sinne jostain syystä tulee semmoisia ylimääräisiä merkkejä. Eli miten jatkossa tämä näiden ylimääräisten merkkien, ilmeisesti niillä on joku informaatioarvo, joka sitten varmaan niinku hukataan, jos sieltä sitten tiputetaan, ei oteta kuin se 5 merkkiä. Eli miten näiden kanssa jatkossa? Eli onko siis ICD-10 nimenomaan? Ei kun toimenpidekoodi. Ahaa. Toimenpidekoodissa pitäisi olla siis 5 merkkiä, mutta siellä onkin 6 merkkiä. Joo. Nämä tapaukset olisi kyllä kiinnostavaa tutkia ja selvittää, mitä ne oikein on. Joo. Että ei kannata unohtaa, vaan meidän kannattaa palata asiaan ja selvittää. Joo. Itse asiassa mä teen tällä hetkellä semmoista pientä skannausta tuonne suun terveydenhuollon T60-riveille. Eli varmaan palataan sitten. Joo. Vielä. Joo, eli meillä on nyt kahvi katettuna tuonne ovien taakse ja yritetään jatkaa sillä tavalla aikataulun mukaan, vaikka ollaankin vähän enemmän käsitelty kuin ajateltiin, niin 15 yli sitten täällä, niin etäyhteyksien päässä olevat tietää aikataulun.